Joo, täällä ollaan taas. Jakso kutosen parissa. Terveisiä sinne ruutujen ja vastaanottimien tuolle puolelle. Tänään meillä tässä päivän polttavana teemana on veininkiä ja pisteputkia. Ja pikkujoulut. No pikkujoulut, siinä on Heikki ja Tommi on kunnostautuneet sillä saralla. Mutta tosissaan niin käydään tänään läpi semmoinen syväluotava analyysi siitä alkaen, kun Veini Vehviläinen liittyy Jypin liigajoukkueeseen tuossa ennen S-peliä. Katsotaan vähän, mitä se on muuttanut ja mitä kaikkea Jyppi on saanut aikaiseksi. Ja paljon on saatukin aikaiseksi. Kuka haluaa ottaa kopia? Oliko Heikillä muuten alasarjoista mitään? On, mulla on tuossa kohta voisi käydä läpi, mutta otetaan päivän polttoa tähän. Miten tuon mieleen pikkujoulut? Oikein hyvin. Tämä on iloista aikaa, koska nyt niin kuin rapujuhla, tai niin, ehkä rapujuhlakausi on saatu pikkuhiljaa paketoitua ja se on vaihtunut tähän pikkujoulukauteen. Teillä suomenruotsalaisilla. Niin, kyllä, rannikon miehen. Tämä nyt niin sanotulla, kun Hangosta tulee tätä Jyväskylää. Veneellä. Kyllä. Niin, ei siis, oli kyllä lystikkäät juhlat ja täytyy sanoa, että sille niin kuin jotenkin surullisesti, kun rupeaa tästä podcastissa tästä puhumaan, niin alkaa tuntua, että joku tekee tosiaan jonkinnäköisen lastensuojeluilmoituksen vielä, koska aina silmät kiiluu vielä vähemmän viekkaasti, niin sanotusti, kun ollaan viime aikoina tehty. Sulla oli pikkujouluteeman lisäksi myöskin tämmöistä isompaa elämänmullistusta puskemassa keväälle. Uskallatko jo ruveta valottaan tätä vai pidetäänkö vielä salaisuuden verhoa? Pidetään vielä vähän aikaa. Mä valotan sitä sitten kyllä vielä heti, kun mulla on kaikki varmaa, mutta vaikuttaa siltä, että tulee tosiaan noniin retkeiltyä. Sen verran voi kuulijoille sanoa, että Etiopiaan Tommi ei ole muuttamassa. Joo, ei. Eikä Hankoa. Eikä Hankoa. Joo, se on nähty nyt. Rapujuhlakausi on päättynyt. Niin on, kyllä. Siellä on kaikki veneet telakalla ja ravut syöty. Kyllä. Mutta joo, otetaan tosta. Minun mielestä ehkä merkittävimmästä rekrytoinnista Jypin tulevaisuutta ajatellen, niin Veini Vehviläinen, en muista ihan tarkkaa päivää milloin se julkaistiin, mutta tuossa noin 3 viikkoa sitten Veini lähti Brynäsistä haiskelemaan uusia isäntiä. Jyppi sai haavin levitettyä oikeaan kohtaan ja napattiin Veini sieltä melkein 3 vuotta kestävällä sopimuksella, jos en ihan väärin muista. Ja se mikä tässä on kova juttu, niin siinä ei ole ulkomaan optiota, eli tämän kauden lisäksi niin vielä seuraavat 2 kautta saadaan Veinin otteista täällä Jyväskylässä nauttia. Minkälaisia tuntemuksia herättää? Sen, haluatko sä aloittaa? No kun menisin vaan nauraskelta, että viimeksi me taittiin puhua sitä, että oliko nyt oikea peto ottaa veskari. Sitä pohdittiin, että oliko siinä mitään järkeä, niin olihan siinä. Nyt ainakin näyttää siltä, ei mulla sen kummempaa. No kyllä näiden 7 pelin jälkeen niin voi sanoa, että kyllä minun mielestä siinä oli enemmänkin kuin järkeä. Ei nyt ei kyllä lähde. Täytyy kyllä sanoa ihan suoraan. Oho. Heikki on hieman huonovointinen. No, kyllä se kyllä karaokella on ollut näin kovaa puhua. Kun piti, tiettikö, nyt tää menee aiheesta eksy, mutta kun lähdettiin silleen, että käy lasillisen punaviiniä ja tapaspöydässä vähän pyörähtämässä siinä, niin siinä vaiheessa, kun lasku tuli eteen, niin sitten oli pikkusen tinattu sinne. Vaimo katsoi, että tässä ei mitään muuta kuin juomia tilattu siinä, kun rouva itse jo yhden lasillisen kavaan, niin siinä oli sitten semmoinen pitkä lista, kun Heikki oli painanut menemään siitä. Ja tuli 2 kuitilla sitten. Niin tuli. Mihin ne tapakset jäi? No kyllä ne sen verran, kyllä ne tuolla mahassa ainakin käynyt. Niin vierailu sille, mutta sen verran kova poltto on tällä hetkellä, että ei uskalla niellä eikä uskalla oikein puhuakaan kunnolla. No oot sä kyllä meillä. Aikuinen mies. Oli se, että kovin suoritus oli varmaan tuossa noin kuin viime yönä Helmessä kävi totta kai laulamassa Teflon Brothersin Lähiunelmiin ja siinä missä lauletaan aina se, että vuodessohvalla, kun pistät silmät kiinni, niin mä leikkisesti laulan sen aina, että Vaajakoskella, kun pistät silmät kiinni, niin yksi rouva lähti kävelemään sitä suoraan silleen tuohon noin ja tanssi siinä mukaan, niin kaatui ihan suorasta kävelystä suoraan eteenpäin. Se oli mun mielestä kovalla liikkeellä sinne, piti oikein mikin takaa katsoa, että mitä siinä oikein tapahtui. Eikä ei ollut teidän oma rouva. Ei ollut oma rouva. No, ei ollut oma rouva siinä. Se oli vaan, en tiedä, se lähti siis suoraan siitä, mutta se oli ottanut pikkusen ehkä ilolientä siinä, niin kuin jopa vähän enemmän kuin minä. Jos se oli seurannut sun toilailuja ja matkinut.
Sä oot niin, kuitenkin tommonen henkilö, että niin, sä yleensä vedät ihmisiä mukaan tuohon sun tommoseen touhotukseen. Niin, se oli taas sellainen, sanotaan, että 5-60 välissä oleva rouva siinä. Ja toivottavasti ei käynyt mitään. Mä sitten kävin tota ne kysymässä, että miten meni tuossa. Varmaan oli se, kun muut laulun, että jotain tämmöisiä Suomislovarin klassikoita siinä. Ja sitten mä ajattelin pikkusen ottaa yleisöä. Siellä oli kuitenkin 7 ihmistä, niin kuusi muuta siinä, niin Teflon Brothersilla haltuun sitä. Mutta ja nyt maksat siitä sitten. No kyllä nyt on maksettu. Ehkä tämmöinen oma lempikaraoke muista. Joutaanko se tähän väliin? Joutaan, annetaan mennä vaan. Mä leikkaan edes sitä tarvittaessa pois, jos kuulostaa liian härski. Koska siis tavallaan vaan karaokehan on ihan huikeeta laji. Tai siis yksi hauskimmista asioista, miten voi aikansa viettää. Kyllä. Ja legendaarisessa jo edesmennessä karaoke bar Vibesissä, joka on taitaa olla nykyään yläkaupungin Onnipub nimellä. Niin muistan tuossa männä kesänä, oli todella omituinen hetki, kun kävin paukuttamassa omaa karaoke bravuariani, eli bravuuriani, Tommi Läntisen Via Dolorosaan. Niin siihen tuli yksi kaveri, joka ei osannut puhua suomeen sanaakaan. Ja koitti tulla siihen mikrofonin varten sen laulun alkutahtien aikana. Ja me vähän kamppailtiin siitä, jonka jälkeen tuli toinen kaveri ja mitä sanomatta nappasi sitä vyötä siltä kiinni ja kantoi sen pois sitten. Ja mä laulan samaan aikaan, kun mä katson sen. Kaveri häviää sinne taustavaiheessa. Oi, oi. On kovaa peliä. Ja se oli kyllä, sitä yksi kaveri mulle puhui myöhemmin, joka ei sitten ihan niin valtavia määriä vietä aikaa tuolla karaoke-kippaloissa, niin oli hyvin ihmeessä, että kaikkea sitä sattuu. Epäilemättä. Eikä tätä hattu. Joo, ja sitten täytyy perjantaina oli tuo Jypi-peli, niin siellä oli kyllä nyt niinku silleen, että mä menin sinne ja mä katsoin, niin se on se kuuluis, että villieläimet oli päästy häkistä pois, kun siellä jotain hurrikaa, niin meni se. Oli semmoinen sopimus sen paikallisen bändin kanssa, että se vielä vasta, kun tuo musiikki, toi lehdistötilaisuus alkaa, musiikki saman tien pois, niin siinä yksi kaveri jäi tälleen tanssimaan siinä vaiheessa, musiikki oli varmaan 30 sekkaa, niin ei kuulunut mitään, ja kuuluu tälleen näin rautakorven haastattelu. Sitten rupesi suuttaa, miksi sinä lopettaa soittaminen? Miksi sinä lopetat soittamiseen? Miksi sinä lopetit se? Sitten se äijä vastaa sinne, ottaa sen mikrofonin. Mä oon lehdistötilaisuus menossa. Sitten, miksi sinä lopetit? Se ei niin kuin ollenkaan ymmärtänyt sitä. Ja, siellä oli kyllä semmoista, siellä yksi isäntä tuli kysymään, että voisiko tuomareita joku kerta ottaa tänne haastatteluun hurrikaaniin. mä ajattelin, että hurrikaaniin otetaan, nehän syö elävältä siellä. No kyllä, ei siellä huutomyrskyyn mene ketään, otat sinne. Pikkujoulukaudella perjantai tai lauantai-ilta, niin tuomarin paikka ei ole hurrikaanin ravintolassa peliin. Ei ole, sormule ottaa sinne Aaro Brennari vastaa asiallisiin kysymyksiin tässä, että minkälainen, ja sitten kun niin ne jakso vääntää sitä, että no kyllähän se nyt ihan voisi sitä joskus kokeilla. Mä sitä ei kannata kokeilla. Ei kannata. ei kannata edes kokeilla. Ei kannata. Joo, ja sitten perhe Ratilainen, eli Ratilaisen Joni, joka voitti sen mailon, niin sinne lämpimät terveiset siitä, että kun mä kuuntelen vaimon kanssa tätä meidän ohjelmaa, että yhdessä viettävät aikaa kuunnella tätä podcastia, niin isot peukut Jonille. Joni on muutenkin huikea heppu. Hallilla ollaan tapautu muutamaan kertaan tässä syksyn mittaan ja oltiin jo aika varmoja silloin, kun tämä arvonnan voittaja julkaistiin, että ja Maila saavutti uuden omistajansa, että nyt meni kerrankin oikeaan osoitteeseen. Miehellä puusti sen paidat päälle ja kaikki, mutta jos mahdollista, niin tämä mielipide on edelleen vahvistunut Jonin kohdalla, että kyllä on huikea kaveri, elää kyllä mukana Jypin ylä- ja alamäet ja tietenkin kuuntelee vaimonsa kanssa meitä. Sehän ei voi miinukseksi laskea sitäkään. Mutta on hieno mies kerrassaan. On, ja sitten mä olisin jäänyt juttelemaan, olen sitten teidän kanssa jäänyt juttelemaan enemmänkin siinä, mutta se meno siellä hurrikaanissa oli semmoista, että se oli pakko käydä hengittämässä sinne hallin puolella. Ensinnäkin sitä viinan käryä, mikä siellä oli. Sitten siellä oli se hirveä huutaminen. Ja sitten vielä kolmantena se, että sitä pikkusen kaipasi rauhaa, kun siinä oli heittänyt tuhannet yläfemmat siinä, kun just uskotin kävellä läpi siinä, kun se, joku oli tarttumassa mikrofonin 10 kertaa. Haastattele mua! No en haastattele. Juontajakin on ihminen. Niin, juontajakin on. Eikä pala lihaa. Nimenomaan. Mutta, niin. mutta semmoinen nopea kysymys, että onko mä teidän mielestä seksikäs? Oot. Siis todellinen lihakimpas. No sitä kyllä. Mä ajattelin, kun yksi rouva tuli sanomaan sitä tiskillä, sielläkin siellä hurrikaanissa, että lähdettäisikö meille jatkoille? Oho. Joo, tuli sanomaan, joo, mä kysyin sitten tekemään mitään. Keitetään vaikka teetä. Katsomaan tälleen ja käyty
lähti niinku silleen hämäänti, kääntyi niinku sen pois saman tien siitä. Oli varmasti joku semmoinen niinku vieraileva tähti siinä ja oli aika humalassa. Joo. Oli siinä, mutta... Mutta ei se ole, se ei ole syy sille, että sinä olisi seksikäs. Joo. Mutta tähän seksikkyyteen täytyy kyllä sen verran tarttua, että minähän esiinnyin noissa Timo Rautian ja Trio Niskalaukauksen levyn kansissa. Joo. Hakkurikuna, eli seisoskelen kolihuipulla ja tuossa Pipovillen Tallilan Leppävedellä välillä hakkukädessä levyn kansissa. Ja me oltiin kuvaamassa tätä kolilla yhtä levyn kantta ja minä seisoin siellä semmoinen navetalta haiseva lammasturkki päällä hakkukourassa auringonpaisteessa, oli aika kuuma. Ja valokuvaaja sanoi, että met tonne ja tuossa asennossa ja teet tätä ja hakku painaa sen noin 20 kiloa. Sitten piettiin pikku breikki, juotiin vähän vettä, mä seisoin siinä ukkokolin huipulla hakku kädessä, niin sieltä tuli semmoinen vanhempi rouva tuulipuvussaan, pysähtyi kohdalle, tuumasi, sinä olet melko seksikäs, näky ja jatko matkaansa. Ja Timo nauro aivan kippurassa siinä vieressä, mutta otin mä sen kehun. Kyllähän sä oot seksikäs. Voi, kyllä, kiitos. On tossa kyllä. Vai mitä Tommi, kyllähän? Joo, on. Joo, siis. Kaikki. Säkin oot Tommi seksikäs. On, Tommikin on seksikäs. Meillä on tänään kyllä tämmönen hyvä flow tässä niin kuin seksikkyydessä ja toistemme kehumisessa. Niin se. Ei tää jääkiekkoon liity millään lailla, mutta seksikkäitä me ollaan ja... Pitääkö me kohta ruveta kehumaan veiniä taas? No, niin kuin, joo, voitaisiin me siihen veiniin mennä takaisin. Ei vielä mennä. Ja sitten oltiin Kaarisalon Jussi, vanhan meikäläisen pelikaveri plus sitten nykyinen tuomari, niin oltiin hänen kuunneltuimpien podcastien siellä 3. Se on kyllä kova. Oli perjantaina oli legendaarinen Kypärämäen Jano jääkiekkovuoro 3-4, niin se sanoi, että te olette meidän siellä 3 meikäläisen. Mä otin oikeasti, että sitäkin kiitoksia, että kyllä tämä joku kiitos. Kuuntelee. Kiitos, kyllä. Joo, ja Twitterissähän se tuli, en muista kyllä nyt, kuka oli tämä henkilö, jonka listalla me oltiin myöskin siellä 3. jääkiekko-podcasteissa kuunnelluimpien listalla, mutta oli ihan jääkiekko-ammattilainen. Minun mielestä vähän niin kuin samalta puolelta mikrofonia kuin mekin, eli ihan olin siitäkin hyvin otettu. Niin, mä tykkäsin tästä jääkiekko-ammattilaista, niin tässäkin, siis kollega. Kollega, totta. Niin. Mutta hei, tuohon piti vielä äsken sanoa tähän Hurrikaanin, että kun siellä ei villieläimiä oltu suljettu häkkiin, niin niinhän se pitää ollakin. Kyllähän niin, se pitää pikkujoulukaudella perjantai, lauantai, siellä pitää olla hulinaa, siellä pitää olla pilkettä silmäkulmassa, meteliä, tanssia, laulua. Ja ainakin itse on mitään pari vetoa vetänyt siellä pelaajahaastatteluja, niin ollaan saatu kyllä hyvää niin kuin tämmöistä vuorovaikutusta sinne yleisön suuntaan. Et kiitos kaikille Hurrikaanissa, on ollut kyllä ilo vetää näitä boostelikornerin haastatteluja siellä niin teidän silmien edessä. Oo, mutta viimeksi sovittiin perjantaina, että mä otin Roopa ja Suhosen sinne, niin mä sanoin, että nyt on paitsi semmoinen Mordorin tuolla tarjolla, että nyt tänään me ei oteta yleisöhaastatteluja ollenkaan. Mä haastattelin teidät siinä ja selkeä pistetään homma purkkiin ja silloin se bändi soittamassa, niin ei muuta kuin antaa mennä. Mordori. Liekki palaa. No siellä oli mun mielestä oikein. siis mä tykkäsin tästä meiningistä, mutta se vaan välillä aina, kun sä meet sinne. Ihan täysin vesiselvänä sen mikrofonin kanssa silleen orasti. Aloittaa sitten se haastattelu ja sitten siinä vieressä, kun vetää sen tuulettaa tälleen näin vieläkin sitä, kun en tiedä, että peli on päättynyt silleen. Huutaa edelleen 6-5, ja se on päättynyt puoli tuntia sitten, niin se on niinku, se aina ei vaan iske siinä. Mutta joo, siis oikein hyvää. On. Se on todella kiva nähdä näiden koronavuosien jälkeen, että ihmiset on lähtenyt liikkeelle ja ihmiset osaa pitää hauskaa. Ja ennen kaikkea, että osaa pitää hauskaa oikean lajin parissa. Jalkapallo ei kata kukaan. Se on aivan surkea laji. Joo. Mulla ei, joo, tässä näin. No ja, nytkö lähdetään kehumaan veiniä? No, joo, mä en, miten se nyt muotoilisi tämä asia? Joskus yhden pelaajan merkitys voi olla äärimmäisen iso. Ja jotenkin mulla tuli nyt sitä veinistä semmoinen homma, että mitä kuuli yhden pelaajankin kommentti, niin se sanoi, että nyt on semmoinen tilanne, että kun kaveri on 100% kunnossa, silloin nälkäinen, niin kuin sitä pelinälkää nyt tuossa, ihan älyttömästi, kun Brynäsissä ei tullut ihan sitä vastuuta niin riittävästi, niin se niin tarttuu niihin muihinkin pelaajiin tosi hyvin.
Että, ja, no, nyt on nähty, niin sitten on tullut, no, peli on muuttunut ihan täysin, tehdään rohkeita ratkaisuja. Paki pystyy niin kuin, mun mielestä paljon paremmin pelaamaan sitä ja minä olen edelleenkin ottanut siihen pakin. Ja sitten tota, kun se sentteri lisää tuohon joukkueeseen, enkä maalivahtia. Mutta nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt tuli oltua vähän väärässä. Niin kyllä sitten tuli semmoinen melkoinen itseluottamusboosti varmaan kyllä sen koko tekemiseen. Ja se olisi kyllä hauska, kun mä en tiedä yhtään sitä Veini, että minkälainen juttu missä on. Onko se tarinankertoja? Tai tavallaan niin kuin se, että onko sille muita apuja sinne jengiin. Toki oma on kyllä poika varmaan ihan siisti pelata Jyväskylässä ja siinä on paljon vanhoja kavereita. Mm. Niin, tärkeitä juttuja. Muutaman kerran Veiniä tavanneena, niin ei ole ihan mahdoton Runeberg. Aika asiapitoisia vastauksia, lyhyitä tulee kyllä, mutta ei lähde sille valtavasti maalailemaan. En usko, että on kopissa se äänekkään pelaaja, mutta taas sitten ehkä sillä habituksellaan ja itse varmuudellaan ja otteellaan sillä jäällä pystyy taas sitten olemaan kyllä joukkueelle niin iso selkänoja, että se väistämättä heijastuu siihen kenttäpelaamiseen. Ja niin kuin Heikki tuossa otti jo esille, niin Jypin pelitapa, en tiedä pelitapa, mutta sanotaan, että tyyli, millä sitä peliä ja pelitapaa toteutetaan, niin on muuttunut. Siellä on selkeästi rohkeammin lähdetty avaamaan hyökkäyksiä, puolustettu keskialuetta hyvin. Eilen oli mahtavaa keskialueen puolustamista hetkittäin tuolla Tampereen pelissä. Mm. Tosin siinäkin oli 3 pistettä tarjolla. Vähän itse sitä sössittiin minun käsityksen mukaan, mutta tota, Veini oli merkittävä palanen tähän organisaatioon, kun mitataan suoritustasoa, millä Jyppi on sen jälkeen esiintynyt tuolla kaukalossa. Niin, no tossa nyt oikeastaan kun kaivo, en mä edes tajunnutkaan, että 7 matsia, 5 voittoa. Niin. Mm. Onhan se niinku ihan älyty. Mun mielestä siltä veskarilta ei pitäisi katsoakaan mitään muutosraketta kuin niitä voittoja. Niin, se on juuri näin. Ja sitten vielä se, että tuossa kuulin yhdeltä entistä tota, Rautakorven pelaajalta, joka oli, niin sanoi, että HPK:ssa niin joululle asti oli muuten sitten treenattu aika helvetin kovaa. Just. Ja ne varmaan vieläkin tällä hetkellä vetää todella kovaa, että sitten kun ruvetaan niin kuin, joulun jälkeen ruvetaan sitten rauhoittelemaan sitä. Herkistellään. Joo, sen jälkeen, joo, se sanoi, että sitten se muuttui se touhu niin kuin ihan täysin. Joo. Että se sanoi, että hän on uskonut kyllä koko ajan siihen, että se lähtee jossain vaiheessa tulemaan ja nyt tuossa tuli toi niin kuin viimeinen palanen vielä tuohon, niin, ja nyt se, että kun alkaa tämmöinen herkistelykausi, niin meillä on hyvä, mahdollista ottaa oikein hyvin tota, hyvää kevättä. Kyllä. Olisikohan sen tulossa kuitenkin vielä joku? No, en tiedä, mutta tässä on semmoinen homma, että se kuka sinne on tulossa nyt, niin Perttu oli Rotomon katsomossa siinä poppareilla. Eli sitähän nyt on odotettu, että kun kuulta nousevaa, että se olisi saanut sen mahdollisen, kun Plätti on nyt vähän ollut tota, ei ole niin onnistunut. Niin nyt se Plätti lähti. Niin Plätti lähti. Niin. Plätti lähti ja nyt Perttu on siellä. Sitten Perttuhan on nakutellut käytännössä vaatimattomasti niin melkein 2 pistettä per peli. Kyllä. Tahilla tuolla tota, niin keurulla. Ja varmasti on saanut sen verran peliaikaa, että ei voi olla niin kuin, kehittymättä. Niin ja nyt siellä on se reikä niin kuin, olemassa sille sentterille. Tota, niin. Että, kyllä mä uskoisin, että varmaan nostaa ihan tässä lähiaikana niin kokoonpanoa. Toivon mukaan. Joo, mestissuoritukset on kyllä vertaansa vailla. On. Ei, se on siis todella hyviä. Sitten tota, jo ehkä toi yksi asia, mistä mä oon vähän tuolissa, niin on se, että mikä sillä Kemelillä on. Että okei, oli kipeänä. Ja sitten oliko jotain muutakin vaivaa? Huhu kertoo olkapäästä, että olisi jonkunlaista remppaa ollut siinä, mutta en ole keneltäkään viralliselta taholta tätä. Niin, että nyt on, se on vähän nyt ollut vaikeaa tämä Kemelin. Tämä, mun mielestä tämä syksy, mikä sillä on ollut, niin ei ole nyt oikein lähtenyt. Ei se ole lähtenyt, joo. Tietysti ennen tätä sairasta poissaoloa, niin ketjukaveritkin oli kyllä sellaiset, että en odottanutkaan, että valtavasti lähtee. Eilen oli kyllä Lassila ja Rooban kanssa samassa ketjussa ja odotin, että olisi tullut vähän enemmän laukauksia maalille, mutta tota, luistin liikkui hyvin, karvas paineisti, meni omaankin päähän hyvin. Eli teki sitä hyvää perusduunia, mutta se tavallaan se vaarallinen aspekti puuttui vielä Joken tekemisistä eilisen pelin perusteella. Mutta näen, että tulee parantaa kyllä kauden mittaan. Ja toivon, että saisi pelata Roopan ja Lassilan kanssa joku sen pelin, että pääsisivät vähän siihen sinuiksi toistensa kanssa ja
Ehkä kakkos-YVlle voisin kanssa tarjota jokkea. Niin siis nyt se YV on ollut se, että ketä siinä olikaan. Siinä on viivassa, niin onko siinä Suhonen viivassa, sitten siinä on toi Salonen, Severi. Kuka se kolmas? Oliko, ei, Christopher. Se, joo, niin, Braden Christopher, niin, ykkösaloittaja. Ja sitten pakkina, niin oliko siinä tuo, no siinä on Suhonen ja, onko siellä Niku? Suhonen ja Niku on pelannut YVnä pakkeina. En mä ois uskonut sitä, ja sitten kun tuo vielä, siis tämähän on tuo Samu Salonen pyörittää sitä ylivoimaa siinä viiksellä. Niin se on mun mielestä ollut vähintäänkin mielenkiintoinen homma, koska siellähän on semmoisia ylivoimatekijöitä, kun kuitenkin on siellä, että kun varmaan, no on siinä sitten tietysti toinen ylivoima on Puustinen ja Jerry ja niin, ja sitten Proopo maalilla. Kyllä. Gardiner. Joo, ja sitten pakkina, onko siinä Teves ja Niku taitaa olla siinä. Niku on siinä, joo. Siinä YVssä on Niku. Että siinä on niinku suhteellisen semmoinen livakka kanssa, mutta tämä toinen YV, mikä ne on viritellyt siihen, niin siinä on aika mun mielestä mielenkiintoinen. Kyllä. Ja Lahtinenhan on niinku parantanut koko ajan. Huhutan kertoo sitä, että se oli jossain vaiheessa semmoisessa tilanteessa, että se olisi ollut pois Jyväskylästä. Just. Että siinä olisi kysellyt muulta työpaikkoja tuossa, että kun ei olisi niinku ei vaan lähtenyt, ja sehän oli Megapuukossakin iskeli katsomassa sinne Rotomonin kylttiä alle, että mutta nyt niinku nythän on taas auennut todella hyvin. On. Hyvällä jalalla peruspeliä, ja sitten tommoset niinku ne, siinä on nyt sopivasti kaikkea, kun viime kaudella on niitä kärkisvikuja joka tilanteessa, kun se harrautti jopa itsensäkin välillä siinä, kun kyllä. Niin, mutta nyt on niinku ollut semmoista oikein, mun mielestä oikein hyvännäköistä toimintaa. On ollut joo, ja joka pelissä parantanut, tuonut vähän lisää sitä peruspelaamista, mutta niitä sviguja tulee aina sopiviin kohtiin, ja kaksi kertaa olen nähnyt hänen yrittävän ilmaveiviä. Ensimmäinen tyrehty, ei noussut kiekko lavalle, toinen oli jo menossa tolpan kohdalla lavassa, mutta sitten karkas kiekko, kyllä se vielä ilmaveivin tällä kaudella Severi tekee, mä oon aika varma siitä. Mutta hallilla keskustelin edellisen kotipelin jälkeen muutaman fanin kanssa tässä, ja Severi on sellainen pelaaja, jota fanit kaipaa. Vaikkei välttämättä maalien ja syöttöjen muodossa tuu valtavia onnistumisia, mutta sieltä tulee niitä semmosia niin kuin hetkiä, kun viedään jalkakynää, pistetään pakin jalkojen välistä syöttöä ja kierretään jommalta kummalta puolelta, ajetaan röyhkeästi maalille, yritetään tehdä maalia, niin se tuo sitä viihdyttävyyttä jääkiekkoon. Sama kuin tietysti Jerryn peli. Et Jerry on kärppänä joka paikassa, niin on äärimmäisen miellyttävä pelaaja seurata. Kyllä. Ja sitten jos miettii vielä nyt sitä, että kun saadaan tommoselle pelaajalle itseluottamusta niin kuin lisää, ja se nyt kaikki löytyy omiseen, ja nyt se tulee sitä, se on niin kuin nostanut, se on totta kai, kun se veinistä vielä sen verran, että kun se on puustanut sitä ylöspäin, sitä kaikkien itseluottamusta. Niin nyt tässä tulee semmoinen, saadaan rentoa siihen peliin, että mä hyvin mielenkiinnolla kyllä odottelen, mitä keväällä tulee tapahtumaan tuossa Jypin joukoissa. Kyllä. Meillä kun saisi sen Pertun siihen, koska se oli plus-minus-tilasta plus 20. Plus 20 oli joo. Joo. Edellisen pelin jälkeen, niin se on kyllä, voi sanoa, että on dominoiva pelaaja sarjassa. No 30, kun saa ne sitten. Niin joo, sit voi arvata miettimään neloskentällä. Niin, vaikka. Koska niin kaikkihan siellä on pelannut käytännössä sentriä, että tällä kyllä. Niin. Niin on. Että ja paitsi Laurikainen. Joo, ja ei ole vielä käynyt sen. Niin, Laurikaisella on, että onko se nyt se lonkka vai mikä sillä oli, että se toiselle puolelle liikkuminen on ollut haasteellista koko lonkka ja polvea, sitä niin. Tuolla heitellään spekulaatioissa. Toivon toki, että mitään ei olisi, ja jos on, niin nyt minun mielestä olisi oikea aika ottaa vaikka Leinonen kakkoseksi ja pistää Edi käymään sairaalan Novan kirurgien juttusilla ja sanoa, että laittakaa minut kevääksi kuntoon. Silloin meillä olisi kohtuullisen kova maalivahti kaksikko, koska nyt eilisen Tappara-pelin jälkeen minä tiesin, että JYP on pudotuspelijoukkue. Vaikka se peli hävittiin. Siinä oli paljon hyvää. Puolustuspäässä tapahtui lapsuksia, mutta siinä pystyttiin 4 kertaa siirtymään johtoasemaan. Siinä mentiin maalille röyhkeästi tilanteissa. Pelattiin ennakkoluulottomasti. Kuitenkin Tappara, kun on kyseessä, niin puhutaan liigan selkeästä ennakkosuosikista tälle kaudelle. Jos pystytään haastamaan Tappara kotiluolassa 8500 ihmisen edessä niin, että viimeisellä 2 minuutilla hävitään se peli, niin 5-4
niin minun mielestä se on kohtuullisen onnistunut iltapuhde ja siinä oli mahdollisuudet ottaa ne 3 pinnaa. Se jätettiin tällä kertaa käyttämättä, mutta uskon, että tästä joukkue saa kyllä hyvää oppia. Mm. Ja sitten tässä on tämä muutenkin tämä sarja mun mielestä ollut kyllä tämän vuoden liiga, niin Kärpät ja Tappara. Niin mun mielestä nyt ollut pikkusen materiaali on sitä luokkaa, että tuolla pitäisi niinku oikeasti olla, sillä pitäisi vetää 90% peleistä niinku voittaa ihan heittämällä. Kyllä, sanotaan, että kärjen pitäisi näyttää, jos katsotaan pelkästään pelaajia, niin Tappara ja Kärpät 20 pisteen erolla 3. sijaan, jossa pitäisi tulla Helsingin IFK. No, joo, ja siitä kyllä. 10 pistettä ja sen jälkeen alkaa tulee sitten muut luokat. Muut ja luokattomat. Niin se on, mutta ei se ole niin, ja se ei on tämän se sarjan ole. Kyllä hieno puoli. Mutta kyllä tuossa Jypillekin, nyt hetkinen, mennään siellä 11. Niin. Niin kyllä niitä pisteitä nyt tarvitaan. Sitä ei sovi unohtaa millekään, vaikka kuinka puhutaan siitä, että nyt ne kulkee niin mahtavasti, mutta kyllä se ihan oikeasti on semmoinen tilanne, että nyt pitää ne niin kuin napsimaan. Koska tuossa ollaan aika liipasimella. Nyt on tuossa kymppiraja, ollaan tasapisteessä Jukureiden kanssa, ja HIFK:lle 36 pisteellä, S:t 38, niin tietyllä tavalla nyt on taas seuraava kuukausi aika hyvin näyttää se, että nyt onko mitään asiaa päästä suoraan vai pitääkö käydä säälien kautta. Nimenomaan. Ja mä jotenkin haluaisin uskoa, että Jukureilla on vielä aika paljon piipussa tälle kaudelle. Sieltä otetaan varmasti isoja voittoja. HIFK on menossa nyt, niille kuntapuntari osoittaa aika lailla eri suuntaan kuin alkukaudesta. Kärpät 7. Mä en tiedä, kuka sieltä lähtee sitten tippumaankaan, että kyllä tässä niin kuin saa ihan töitä tehdä Jyväskylän pojat. Joo, saa tehdä töitä, mutta toisaalta se, että meillä on nyt viimeisen 8 pelin otanalta, taitaa olla 6 voittoa, eli 18 pinnaa, niin onhan se posketon saldo verrattuna niihin 21. peliin. On. Verrattuna, eli hyvällä suunnalla ollaan menossa. Pistekeskiarvo on parantunut sieltä tasan 1 tällä hetkellä. Tässä nyt Jypillä on 1,67, kun se oli. Jotain semmoista. Ei, kun ei. Ei se voi olla. 1,25. Ei, joo, mä rupesin. Kyllä. Mutta sitten taas tuo esimerkiksi maaliero on kaventunut. Nyt on enää -10. Eli 10 maalia tehty meille enemmän kuin mitä me ollaan itse saatu aikaiseksi. Eli siihen on tullut ihan selkeitä parannusta. Ja tehtyjä maalejahan siellä on aika paljon. Nyt on tullut joo. Niitä on nyt sitten 73 kappaletta. Mm. Et niitä on tässä viimeiseen 7 peliä on onnistuttu, tai osa niistä on onnistuttu tekemään kyllä hyvinkin maaleja. Oo. En tiedä, mitä Yppistä tekee tuossa joulutauolla. Ei se nyt hirveätä joulutaukoa itse asiassa edes tuu, eikö nyt vaan, että joulu. Sitten niillä on se kielto siinä, että ne ei saa silloin jouluna harjoitella. Eikö se 26. päivän peli ole mikään Kärppiä vastaan, kun se niin sinään tullaan suoraan joulupöydästä. Ilmeisestikin näin, että se voi olla vähän semmoinen laiskanpulski ja se 26. päivän peli. Mutta Kärpäthän oli suorittanut nyt aika vahvasti. Kyllä. Joten näen, että ensi torstaina Kärpiltä on se 3 pinnaa saatavilla. Sitten sen jälkeen oli vieraspeli lauantaina. Ketäs vastaan se nyt oli sitten? Pelikanssia vastaan. Taisi olla. Se on vaikea peli. Pelikans on ollut hyvässä. Se on todella hyvä. Tällä hetkellä. Eli se on haastava, mutta jos sieltä saataisiin vaikka 1 tai 2 pinnaa, niin se olisi jo kova juttu ja 3 pinnaa olisi jo jackpotti. Joo, Suomessa on tiettyjä asioita, joita ei saa niin kritisoida, ja yksi niistä on Lauri Marjamäki, koska niin sitä ei saa niin kritisoida. Mutta on se kyllä, että täytyy tästä Jypin ulkopuolelle hypätä, niin kuin hyvässä podcastissa kuuluukin, niin onhan se nyt ihan karmeita tuolla materiaalilla, niillä on senttereitä, niin ne on 2 joukkueeseen ensinnäkin senttereitä. Siellä. Kyllä. Sitten siellä on niin kuin pakisto niin kuin Ohtamaan johdolla, aivan järkyttävän kova. Ja mitä ne tekee? Niin sitä helvetin trappia siinä keskialueella ja niin varovasti pelaa siinä, että niin kuin meneekö ne yksilöt nyt sitten hukkaan siinä hommassa, että on vai mikä siinä on, koska se pelitapa on siinä, että tätä meidän peliä toivotetaan joka paikassa. Niin se on niin kuin, mä en sitä Kärppien peliä enää jaksa itse edes katsoa, kun siinä ei tapahdu yhtään mitään. Kyllä. Ne pelit päättyy semmoista, se on sitä oman maalin varjelua ja
ne päättyy 2-1, 1-2, 1-1. Ja niin kuin, se on jotenkin niin uskomatonta siis, seurattavaa se. Tuolla materiaalilla ne pitäisi mun mielestä, missään vaiheessa joku rupeaa pelaamaan sitten semmoista vanhaa ruotsalaistyyden torpedokiekkoa siinä, että veitään ne laite pystyyn ja koko levälleen koko ottaa niin ketju siihen. Tuohan vähän niin kuin jukurit pilaa sitä, että se Juhi Aaltonenhan jää roikkumaan aina sinne sinivivan kulmaukseen. Että, mutta niin kuin tämä systeemi, Jypinkin periaatteessa pystyy pelaamaan semmoista vähän vauhikampaa tuossa siitä, että tämä on se trappiseiskelu on siellä, kun maalin taakse mennään, niin se on niin helvetin pitkästyttävää mun mielestä, kun välillä aina kun siellä ollaan ja siellä pikkusen käy aina toisella tolpalla ja sitten lähdetään pakittelemaan ja keskialueella on järkyttävä sumppu, että aina tapa, millä sitä pääsee lävitse, on se, että vetää ristikulmaa ja turkulainen perään, kun se luistaa se hybridikiekon ansiosta, niin voittaa se luistelukisan kuitenkin. Mut kyllä Jypissä on tapahtunut muutoksia, ei se nyt viimeisien pelien tällä viikollakin kävin katsomassa 3 peliä Turussa, Tampereella ja Jyväskylässä ja ei niitä viivelähtöjä enää siihen malliin näy eikä sitä semmoista hankaluutta mennä keskialueen yli. Kyllä sieltä on aika raikkaalla jalalla, sieltä on, niin kuin on tuonut hyvin kiekkoja, hyökkäys sinisen yli, Severi Lahtinen etenkin, Jerry ja Christopher pystyvät tuomaan jalalla ja ohittamaan sen vastustajan trapin. Tapparakin eilen yritti sitä trappia useammankin kerran tehdä siihen, mutta aika monesti sieltä kyllä läpi Jypin pelaaja tuli. Ainakin niin, että heitti sitten esimerkiksi laidan kautta kiekkoa itselleen eteen ja kierti vaan pakin ja pääsi ensimmäisenä kulmaan kiekolle. Et kyllä Jypin peliin on tämän Veinin tulon jälkeen tullut kyllä tietynlaista semmoista raikasta hyökkäyspelaamista. Se on ihan totta. Mutta sehän tulee, eikö tämä Ruotsin valmentaja, kuka se tuli, Rickard? Joo, tämä joka Zurich Lionsia valmensi viime... Niin, nythän se tulee Suomeen tuossa ensi kaudella, niin katsotaanpas minkälaisella pelisysteemillä lähtee vetämään. Jatkoajassa ainakin, vaikka olen kaikille kehunut, että en sitä lue, mutta salaa käy silti vilkuilemassa, niin siellä kerrottiin, että tulee hyvin ruotsalaistyyppinen pelitapa Tapparaan. Ja otan sen kyllä ihan ilolla vastaan, koska ihan jo pelkästään se, että Tapparan DNA pilkotaan ja tehdään uusiksi, niin siinä on niinku huikea potentiaali. Kyllä. Se on mä olisin ehkä toivonut enemmän tuossa, kun tuo IFK ei ole ollut IFK sitten 90-luvulla. Ei. Ei siinä ole niinku silleen, että kun aina kun ne tulee paikan päälle, niin tulee IFK, tulee kylään. Ja silloin oli jäähallit aina täältä, kun IFK tuli. Kyllä. Ja nykyään se on semmoinen niinku... No ei se varjo, se on siitä, että niin ei siinä semmoisia niinku, ei siinä ole se brändi on johonkin nyt niinku hukkunut siihen, niin mä olisin toivonut, että tämmöinen valmentaja tulisi tuli kato IFK on, kun jos se tulee sieltä ruotsalaistyylistä pelitapaa tulee, että ukkoon lähtee, painetaan päälle saman tien. Väkivallan uhka. Se olisi mun mielestä ollut IFK:n tyylinen valmentaja. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Että no enemmän tuo Tapola on kuitenkin semmoinen trappihanka ja sekin tuossa noin, että niin kuin varmaan kaikki liigajoukkueet tällä hetkellä omalla pikkuvivahteilla. Ja pois lukien Jukurit. Niin, mutta Jukuritkin siihen suuntaan vähän ne mennyt. Ne on vähän joutunut peruuttaa siitä viime kauden raikkaasta hyökkäyspainotteisesta. Mutta siis tuo on itse asiassa ihan mielenkiintoinen, kun sanoit, että ei jaksa sitä Kärppien peliä katsoa. Tai aikaisemmin, puhuttiinko me tässäkin podcastissa siitä, mutta yhdessä tuossa radiolähetyksessä kuuntelin, missä keskusteltiin ja kyseltiin valmentajilta, että pelaatteko te viihdyttävää kiekkoa? Mm. Ja onko, miten se viihdyttävyys vs. lopputulos menee rinnakkain? Se on mielestäni ihan jännä kysymys, koska tavallaan, tai niin, kelpaako voitot nähtynä miltä vaan. Ikään kuin se, että kiva häntä mestaruuksia, juhlia, voitettua peliä on voittaminen keskimäärin kiveempää kuin häviäminen, niin kuin sanotaan. Kyllä. Mutta se, että jos se on tullut sillä, että on pelkästään puolustettu, seisottu päällään, niin on se niin kuin, ainakin tuossa kun jenkkifutistikin kattelee ja sanotaan, että puolustuksella voitetaan mestaruuksia, niin on se niin kuin äärettömän tylsää. Tylsää se on, se on totta ja kyllä se... Mä jollain tasolla vielä Jukka Jalosen peluutuksen ymmärrän, kun pelataan kansainvälisiä turnauksia, joissa se pelimäärä on se 7-8-9 peliä. Mm. Ja sitten haetaan se poika kotiin, niin kuin aika monesti tänä viime vuosina on haettu. Mutta en mä soisi sitä liikakiekkoon kyllä tuotava. Tässä silloin kun pelataan pitkiä sarjoja. Tässä just, niin. Onhan se voittava taktiikka se homma. Siihen, no. Mutta sitten mietitään sitä, että... Ketkä sen leikin niin kuin maksaa. Niinpä. Perjantaina pikkujoulupeli 2800 ihmistä.
Niin tota... Viivelähtöjä ja keskialueet räppiä. Niin. 60 minuuttia. Niin, yksi maali. Niin ja sitten tässä on näitä jääkiekkoanalyytikoita ja niin kuin yli, en mikään johtava, Petteri Siivonen, niin se on pelkkää meidän peliä. Ja onhan se nyt semmoinen, kun se on, Jalonen on niin kuin semmoinen se priimusmoottori siinä hommassa ja se on voittava pelityyli, mutta kun... Kyllähän tähän jotain täytyy saada niin kuin muutettua sitä. Mä oon itse se NHL-kaukalon kannattaja. Koska se sotkisi sitten sitä, se avaisi niitä mahdollisuuksia, koska se on pienempi. Totta. Että ei tuo lentokenttä, mikä tuolla Jyväskylässäkin on tuossa, niin ei sillä oikeastaan muuta sitä niin kuin mahdollisuutta periaatteessa pelata kuin sitä trappia. Silloin se oli, kun tuo, oli, tuo Kalpala oli se hirvittävän kokoinen. Joo. Kaukala on se vieläkin iso, mutta sehän oli ihan maksimimitoinen. Niin, ennen tätä remonttia, niin sehän oli 30x60. Ja sama on Tepsillä, on, taitaa olla ainoa enää niin kuin maksimimittainen kyllä. Kaukalo. Ja sen kyllä keskiviikon pelissä huomasi, että tilaa on. Ja sitten vielä kun siniviivat on vetty melkein punaiseen kiinni, niin hyökkäys- ja puolustusalueet on niin kuin valtavia. Siellä on tilaa kyllä pyörittää. Että joku, koska jotain tälle pelille pitää tehdä. Että jos se joukkue on voittava, niin en mä siltikään usko, että Jyväskylän jäähalli saadaan täyteen. Niinpä. Että jotain tässä nyt semmoinen pitää niinku ruveta niinku miettimään johonkin suuntaan viemään tää lajia, koska että kun tää on kuitenkin semmoinen, tämähän nyt on se kuninkuuslaji ja Suomessa ja ihmiset seuraa niinku ihan, mutta kohta tää alkaa, ei ihmisiä kohta enää kiinnosta. Tai ei enää kiinnosta nytkään, koska eihän siellä ole jengiä katsomassa. Että no. Tuommoinen puukin kokoinen loota vaan sinne ja mikä puukilla on tuossa, niin mä uskon, että se toisi vähän lisää sitä sähinää siihen. Sehän sotkee sen pelin alkuun ihan täysin. Ne on ihan karmeitana ja sillä tulee semmoista hulapaluukiikkoa. Mutta viihdyttävä otteluhan sitä, että meikillä, mullahan on niin kuin vapauttelu tuomarin koulutus myös itselleni tässä. Niin. Se miten... on tätä podcastia varten hankittu, että jos on, tässä on jokin omaa, niin se on. Niin, vaparissa on se, että kaikki sitten ne, siinähän on semmoinen oma trappihommansa sekin, kun kaksi äärimmäistä taitavaa ottelijaa on vastakkain. Niin nehän ei itse asiassa lyö montaakaan kertaa sen matsin aikana, kun ne koko ajan vaan hakee sitä etäisyyttä ja sitä yhtä paikkaa siinä. Niin sehän on niin helvetin puuduttavaa katsottavaa. Sitten meidät noihin amatöörimatseihin. Suojaus häviää ensimmäisen 10 sekunnin jälkeen siinä ja sen jälkeen sitten vetään tämmöisellä niinku haavi auki siinä, että niinku kaikki menee lävitse. Ja sitten vetää ristilyään siinä, että sitten jätkät väsyy siinä. Niin se on niinku sen näköistä sitten, että yleisö niinku lähtee mukaan siihen. Mutta semmoinen äärimmäisen taitava otteleminen, niin se on helvetin tylsän näköistä. Kyllä se on, näin se. Niin, että kaksi huippujoukkuetta on vastakkain Suomessa, niin jos nyt vaikka Tappara ja Kärpä pelaa, niin kyllä sekin on semmoista niinku vääntöä ja kääntöä siinä. Että siinä on tietysti kaikki lajiin iloten tykkää siitä, että nyt on aivan uskomattoman hienosti. Oli tuossa, että on luotu tuo kuvio, että vedetään tuosta tuo poikkisyöttö. Pienellä syötöllä pelataan juuri tuo pois. Pieneen näkee pieniä pelejä pelin sisällä. Mutta kun ei sitä normi katsoja, niin ei sitä vaan nyt niinku kiinnosta se, että pieniä pelejä ja pikkujuttuja siellä pelin sisällä. Mä haluan nähdä maaleja ja niinku... Puhtaita taklauksia ja, niin. Ja sitten tässä maalinedusvääntöjä ja kaikkia tämmöistä, niinku mikä... Hyvällä tavalla kuuluu old school hockey. Niin ja sitten näiden taklausten kanssakin tässä, niin mä en jaksa ymmärtää sitä, että kun tässä lähes jokainen taklaus menee nykyään, kun mennään siinä taitokiekon suuntaan, niin jokainen taklaus menee kurinpitoon. Nyt oli se Jämseenin homma, mikä meni, niin se oli niin, niin pää alhaalla siinä keskialueella. Tämä oli kuin kaukalopallosta 90-luvulla, niin että siihen saisi mennä viereen, niin ehkä just nostamaan mailaa. Että niin kuin... Miten ne oppii ne pelaajat sitten, jos ne, kun tämä on kuitenkin kasvattajasarja tämä liikakin, että jos sitten halutaan sinne NHL-vientä pelaajia. Siellä tulee, mutta ihan oikeasti tulee alkuun, niin varmaan tulee semmoisia pommeja, ja jos ei niitä osata ottaa vastaan ja osata pelata sillä tavalla, että pystyy pelaaja suojaamaan niin kuin itse itteensä, eikä vetele tolle, että kun otetaan syötetään kiekko, niin pää on alhaalla seuraavat 10 sekuntia ja joku tulee lanaa sieltä. Kun kyllä. Ei se tarvitse mitään, mutta kun seisomaan mennä siihen eteen, niin sehän luistelee se päin. Ja sitten katsotaan, niin sehän saat semmoisella, kun nykyään katsotaan sulle ruutu kerrallaan, niin sä näet siinä nanosekunnin aikana, kun sanotaan se pää lähennetään sinne. Kyllä nyt se osuu pää, kyllä se osuu. Tuossa olkapää hipasee pikkusen sitä päätä, että tämä on päähän kohdistunut taklaus. Niin kuin niin. Ja sitten se, että niin kuin miten taklataan.
niin sekin pitäisi nyt mun mielestä ruveta niin kohtapuoliin oppimaan, koska niin kuin, eihän nykyjunnut, niin he ei osaa mun mielestä, osaako ne edes taklata enää kunnolla? En osaa tuohon sanoa mitään, mutta tästä olen samaa mieltä, että Jämsen esimerkkinä oli hyvä siitä, että kaveri haistaa kyllä puoli sekuntia ennen, että nyt tulee kipiää. Niin. Se vetää itteensä vielä enemmän suppuun. Se nostaa käsiä eteen ja painaa pään tähän käsien väliin. Ja silloin pamahtaa. Mm. Ja ihan taatusti sattuu. Eli, no, kaikkien junioreiden pitäisi katsoa Patrik Laineen ensimmäinen NHL-kauden ensimmäinen iso niitti avojäällä, kun Patelta vedettiin niin sanotusti älytaskuun. Mm. Tulee täysin valmistautumattomana, lähtee vähän huolimattomasti nostaan keskeltä omasta päästä ja kaveri ajaa täysillä vastapalloa. Ja sitten näkyy tähtiä ja kuuluu titityitä ja talutetaan kaukalosta pois. Niin kyllä se taklauksen vastaanottaminen olisi semmoinen taito, mitä näille nykynuorille pitäisi opettaa. Ihan sanotaan, että jos lähdetään CB-junioreista, niin ihan puhtaita taklaustreenejä. Mm. Miten taklataan ja etenkin miten sitä otetaan vastaan. Ja missä se taklaus voi tulla, kun sehän voi tulla käytännössä missä vaan. Kultaisella 90-luvullahan jauhettiin niitä taklausharjoituksia. Se kuului se pommikoneen harjoitelle, että ammuttiin kiekko ristipäättyyn ja sitten kaksi hökkää ja yksi pakki. Ensimmäisenä oli tarkoituksena oli se, että pakki saa avattua takaisin sitä kiekkoa siihen viivaan sille valmentelu. Mutta se oli kyllä aivan saakeli. Hirveitä lähtee sinne itsekin perään, kun sun piti ensimmäinen, kun sitten ainut tehtävä siinä ajaa se pakki. Mm. Niin, että sä pelaat sen silleen niin, että se toinen hyökkäjä saa sen kiekon siitä. Kyllä. Niin se oli jotenkin semmoinen niinku... Se... Niin, että on tossa ehkä jotain juttuja mennyt ihan oikeaankin suuntaan. Mä muistan jenkkifutis-reenessä junnuja. Niin. Tuolla Porissa aikanaan yksi kaveri kertoi, miten oli alkulämmittelyssä ja lämmitellään niskat, niin parin kanssa harteista kiinni, sitä kattiin päätä yhteensä. Ja kaikista askelit, kun oli pariton määrä, niin yksi kohdassa, että mitäs mä teen? Seinä. Niin tuossa on tuo maalitolppa, että lahakkaa. Putismaaliin. Laita. Oho. Niin tavallaan on siinä niinku ihan vissejäkin muutoksia, mutta tavallaan kun jollain lailla, mä en tiedä, mä voin olla ihan väärässä ja hakoo teille, mutta sekin, niinku, että se taklauksen ei välttämättä tarvitse olla mikään ihan älytön pommi. Tai ei. Sun ei tarvitse vetää sinne pää kolmantena jalkana ja taklailla taklattavalla on vastuu. Ja toki huono sanoa, kun mä en ole ikinä pelannut oikein jääkiekkoa. Mä en tiedä, miten se taklaaminen siinä edes toimii. Mutta sanotaanko, että noissa muissa pallopeleissä, niin kyllähän se, niinku, se taklaaminen on niinku se ajoituskysymys. Että sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja tietyllä tavalla osut oikeaan paikkaan, niin sillä saat näyttämään semmoisia niinku, vähän niin kuin puolivillaisenkin taklauksia ihan siistiltä, että sinä sattuu ja kolisi. Ja ehkä minä jotenkin mietin, että tällä hetkellä siinä liigassa on se ongelma, että jos on tosi tiukka suunnitelma, puolustaa viisikkona, tukitaan keskialueen, niin millä siitä kukaan voisi lähteä taklaamaan? Niin ei, ei se trapin pelaamisella, niin ei se tarvitse hirveästi taklaa. Joo. Ja sitten siinä kahvataan, tai niin kuin ollaan kyljessä. Ja mä en ole ehkä oikein mistä sanomaan, mutta tavallaan niin pitkään, kun sulla on joku porsanreikä ikään kuin mitä käyttää, eli vaikka nyt se, että mailla saa tietyn verran häiritä, niin miksi kukaan tekisi mitään niin. muuta? Mm. Tai niin kuin, ja se ei ole niin kuin pelkästään yksittäisten joukkueiden vika, vaan niinpä. Sanoin tuossa aiemmin, niin jotain pitäisi kiinni. Mun oma suosikkini oli kuitenkin aikoinaan niin Antti Aarnio, eli Änä. Änähän oli semmoinen sankari, että mä en tiedä, silloin lopetti 2016 vai 2017, milloin se lopetti, mutta Kärpissä jauho menemään ja... Se oli semmoinen, mä katsoin joskus sen vaihon, miten se meni, niin se lähti ensimmäisenä, painettiin ristikulmaan, kävi ajamassa sinne. Seuraavaksi toinen pakki, tuli pakki syöttö, ajoi sen toisenkin puolustaja. Sitten kolmas kerta, kun se painoksi oli järkyttävä kova luistelemaan, niin se painoi omaan päähän siitä. Ja siinäkin kävi vielä kolmassa. Ja jonka jälkeen se meni vaihtoaitoon, ja silloin olisiko ollut HPK-aikaa vielä, niin siltä valmentajalta puhuttiin selkeä, että loistava vaihto. Kyllä. Niin se oli jotenkin semmoista aitoutta siinä, ja sanotaan, että ne ei ollut mitään pikkupommeja. No meillähän oli viime kaudella tämä lyhyen vierailun tehnyt Andrew O'Brien, niin. Joka taklas useammassakin ottelussa parhaimmillaan sen kolme taklausta painavia per vaihto. Mm. Mutta siinä oli sitten ehkä muita syitä, minkä takia Andrew lähti sitten tuonne Red Bull Müncheniin. Joo, Andrewlla oli semmoinen, mutta mä kaipaisin semmoista niinku, HFK oli aikoinaan neloskentät. Mm.
Ne oli väkivaltaisia. Siellä oli Tom Laaksonen ja se, kun A-junnussakin niillä oli se nippu mua naurattaa. Olikohan puhetta jossain se vanhassa jaksossa. Siinä oli semmoinen, kun Samuli Kaikkonen. Se oli melkein 2 metriä pitkä siinä ja ei mitenkään hirvittävän kova luistelija, mutta se pistettiin heti sinne aloituskentälliseen sinne se aloittamaan peliä. Ja sitten kun mä näin, miten se lähtee menemään siitä, niin semmoinen noin 150-kiloinen 2-metrinen ukko, joka luistelee erittäin kankeasti. Niin sitten se niin kuin A-junnussakin lähti ja niin kuin, siis, ihan siis järkyttäviä. Hyvä, että ne ei pitänyt sitä päätösennestä sitä läpi. Ja se oli sitten eka vaihto ja siitä lähti HFK pelaamaan. Just. Et mä niin kuin tämmöistä ehkä kaipaisin pikkusen takaisin, että olisi tämmöisiä niin kuin ihan klassisia neloskenttiä. Kyllä. Lahti, Sipiläinen ja sitten Riska. Niin kyllähän se nyt oli semmoinen, että siinähän tämä tapahtui. Siinä sattui jo tapahtui. Joo, siinä oli silleen, että niin pojat, niin kuin, ja ne harrasti sitä reeneissäkin. Ja niin kuin meille totesi tuo urheilutoimitusjohtajakin täällä näin, että sanoi, että se niiden kyseisten kavereiden kanssa niin väriltä niin ei halunnut puhua, niille ei ole mitään asiaa reineen jälkeen, kun ne antoi tulla sieltä niin kuin satalasissa. Niin mä tämmöistä kaipaisin nyt vaan enemmän, kun kaikki on enemmän ja vähemmän nykyään tämmöisiä hybridipelaajia. Niin sille, että pitää kaikki on niin kuin aika lailla samaa se pelaajan muotti niin kuin kaikilla. Että semmoisia klassisia taitosenttereitäkään, niin eihän liikassa ole kuin 2 kappaletta. Tietiä, ja sitten klassinen taitolaita hyökkää, niin Juhi Aaltona nyt omassa sarjassaan se, niiden temppuissa kanssa. No sitten on Kontiola ja tuo Lehterä. Joo, näin se on. Niin. Mutta mä näen taas tässä sitten näiden hybridipelaajien kanssa se ongelma juontaa tuolta Rapakon takaa, koska Suomesta kovaa taklaava puolustaja ei ihan helpolla nouse NHL:ään, ainakaan sinne ihan kirkkaampiin valoihin. Mutta sitten taas tämmöinen hyväliikkeinen hybridihyökkääjä nousee sinne. Kyllä. Prosentuaalisesti todella paljon suuremmalla todennäköisyydellä. Ja se ehkä ohjaa sitten tätä puolustajapäätä siihen Sami Niku, Sami Vatanen tyyppiseen Miro Heiskanen. Mm. Eli hyvällä liikkeellä, hyvillä käsillä varustettu puolustaja pystyy puolustamaan, mutta ennen kaikkea pystyy sitten tukemaan hyökkäyksiä. Tai jopa tekemään niitä. Mutta sekin jotenkin jännä ajatusmalli tuossa, että liiga on kasvatus tai kasvattajasarja, niin kuin tässä puhuttiin, että täältä lähtee pelaajia muualle. Mutta eihän mun mielestä liiga tai Jypillä ei pitäisi olla yhtään semmoista hybridipelaajaa tai niin kuin pelaaja, josta valmistaa NHL-pelaajaa, vaan nyt se on pelkästään pelaajat, jotka haluaa auttaa Jyppiä voittamaan pelejä. Kyllä. Niin, samaa mieltä. Se on tosi hyvä pointti. Sen jälkeen vasta lähtee se, että sitten kun sulla loppuu tämä kausta, niin Jyppi, niin sitten ruvetaan vasta loikkimaan muualle. Just näin. Mutta jossainhan ne näytöt on annettava tulevia työnantajia varten, ja missä niitä annetaan, jos ei niitä anneta siellä omassa seurassa silloin kauden aikana. Kyllä, mutta silloin just mä niin kuin vielä haastasin ehkä sitä ajatusmallia. Liiga on tosi kova sarja, se on ammattilaissarja, sillä maksetaan ihmisille palkkaa sitä duunista, niin se ei voi niin kuin olla, tai mä ymmärrän, että voi olla samaan aikaan harjoittelupaikka, onhan melkein työelämän harjoittelijoita, mutta se pitää voittaa siitä, ihmiset maksaa rahaa. Kyllä. Sen taakse ei voi tavallaan mennä, että tai ikään kuin, että mun mielestä liigalla ei pitäisi olla semmoista muottia, että tämmöisiä pelaajia. Niinpä, mutta näissä viime aikojen hankinnoissa ja jatkosopimuksissa, niin mä näkisin, että Jypissä on ehkä vähän lähdetty tätä sun hakemaa toimintamallia toteuttamaan, eli Jerrylle tehtiin 3 vuoden jatko. Ja Veini 3 vuotta. Juh. Christopher Gardiner 1 vuoden jatko, olisin suonut jopa 2 vuoden jatkon. Sitten meillä on siellä Lassilaa on kasvamassa, Ottavaista, Peltolaa, Puustinen on pitkällä sopparilla. Eli näkisin, että nämä pelaajat, ja varmaan on muitakin, Malinen, Kakkonen, ovat sitoutuneet siihen, että he menee kyllä se Jyppi sydän edellä ja kehittyvät. Ja sitten mikäli ovet aukeaa, niin se on plussaa sen 2 vuoden tai 3 vuoden tai 5 vuoden jälkeen. Mutta se, että Mikko Viitasta paljon kritisoidaan eri medioissa ja halleilla ja muualla. Eilen juttelin tuolla Tampereella erään herrasmiehen kanssa erittäin mielenkiintoisen keskustelun, joka lähti liikkeelle siitä, että Mikko Viitanen pelasti Jypi Jyväskylän. Ja kysyin, että no mikä on peruste? Peruste on se, että vedettiin viime kausi tarkoituksella vihkoon. Säästettiin rahaa, tehtiin positiivinen tulos, selvittiin koronasta ja nyt tälle kaudelle meillä on vähän enemmän niin sanotusti kyhnyä. Kirjaston pohjalla ollaan pystytty rakentamaan selkeästi uskottavampi
urheilulliselta näkökannalta katsottuna niin kuin uskottavampi jääkiekkojoukkue. Ja mä mietin sitten, kun mä ajelin Tampereelta kotiin, että Pirulalta, tossa on kyllä ihan vinha perä. Koska kyllä viime kausi oli ohikausi hyvin monelta osalta. On, no tossa on vinha perä, mutta... Mutta jos me muotoillaan toisin tämä asia, niin viime kaudella ei ollut siis, niin kuin, tämä on nyt tämmöinen lahjapaketti, mikä nyt on paketoitu mun mielestä. Okei, viime kausi oli semmoinen, se tiedettiin, että ei ole rahaa, sinne otettiin Jusu valmentamaan ja niin kuin Topposen totesikin siinä, että valitettavasti se heitettiin susille tässä hommassa. Kyllä. Että niin kuin, se oli pakko tehdä se homma, että niin säästetään niitä kuluja siinä. Että eihän se nyt varo, että jos niillä olisi ollut rahaa, niin kyllähän ne olisi varmasti satsannut siihen joukkueeseen. Totta kai, kyllä. Et, mutta niin kuin ei sitä voi, mun mielestä ihan noin ei voi ajatella, että niin kuin se tämmöisellä niin kuin pelastajana siinä sitä hommaa. Että joo, kyllä se varmasti pelasti sen, mutta sitten toisaalta, niin mä en tiedä, ymmärrättekö, mitä mä haen takaa tässä, että kuitenkin se viime kausi meni sitten niin huonosti, kun me pelattiin niille, mitkä meillä vaan oli siinä. Ja tälle kaudelle sitten on saatu sinne yhteistyökumppaneita, tai niin on saatu vaan rahaa ja viime kaudelle ei saatu. Et ei se nyt ehkä mun mielestä niin kuin silleen, mikään niin kuin, olihan se ohikausi, mutta silloin oli ne resurssit käytössä ja nyt on nämä resurssit. Et nyt saatiin lisää resursseja siitä, mutta en mä ihan tulee niin kuin tuosta pelastaja-ajattelua tässä näin, että meillä on vähän niin kuin sama, että mitenkä tämän muoto olisi. Niin aika mielenkiintoinen näkökanta. Joo, oli mielenkiintoinen näkökanta ja se on, niin kuin, minun mielestä näitä pitää heitellä, koska nehän herättää ajatuksia ja no pohdintaa ja keskustelua. Jo. Ja se, että Jyppihän teki positiivisen tuloksen kuusinumeroisilla summilla kyllä. viime kauden jälkeen. Ja kyllä siitä voi vetää kohtuullisia yhtäläisyysviivoja siihen, että meillä on ollut pelaajabudjetti niin niukka. Ollaan nostettu omia junnuja, mikä on tietysti hieno asia, että he saa liigakokemusta, vaikka ei ehkä ole semmoista ruusuista kevättä tulossa. Mutta pääsevät pelaamaan jo miesten pelejä, oppivat ainakin häviämään kyllä. ja sietämään tuommoista kiukkua siitä. Niin, ja onhan sieltä nyt noussut tälle kaudelle sitten ihan hyviä jätkiä tuonne nippuun. Mutta no, pelastaja on ehkä liioiteltu termi, mutta Mikolla oli vahvasti lusikkansa siinä sopassa, että tälle kaudelle pystyttiin rakentamaan tämmöinen 700 000 korotetulla budjetilla uskottava joukkue, joka nyt... Tästä mä mietin tuossa, kun ajelin tänne ja hain Heikin tuolta Vaajakoskelta, niin edellisessä jaksossa me kohtuullisen paljon kyseenalaistettiin, onko Jukka Rautakorpi oikea mies, onko siellä sukupolvien välinen kuilu liian iso ja kipinät sinkoilee, eikö nuoret pelaajat asetu vanhoihin tai vanhan kovaksi keitetyn valmentajan hieman old school oppeihin. Bullshit. Mun on vähän niin kuin pakko, ehkä Jukka, jos katsot tätä ja Ville, niin minä ainakin pyydän omalta osaltani anteeksi ihan näin niin kuin tässä lähetyksessä. Kyllä siellä hyvää duunia oli tehty nyt, kun me nähtiin Veinin tuoman itseluottamusboostin kyllä. Jälkeen todellinen Jyp, mihin joukkue pystyy, niin hyvä Jukka, hyvä Ville, hyvä Pönö, jatkakaa samaan malliin. Kyllä. Se on varmaan vielä näkemättä se tämän kauden todellinen Jyppi. Mä luulen, että sitä saadaan vielä kuukausi ootellakin. Nyt tämän viimeisen 8 peliä, eli kun Veini on ollut remmissä, niin otetaan kenttäpelaajista semmoinen jokaiselta top 3, ketkä on niinku tehnyt sykähdyttäviä tekoja tai vahvaa vaikutusta. Jerry. Edelleen. Veini. Joo, Jerry on, se on tosi hauska. Kenttäpelaista. Ah niin joo, sori. No, Veini ei saa käyttää. No sanotaan, että mä luulen, että kaikki me ollaan siitä Veinistä samaa mieltä. Eli Veini on tehnyt kyllä säväytyksen. Se on varma, mutta sitten kenttäpelaajista. Mä vaihan Veini, Niku on nyt mun mielestä kasvanut siihen ykköspakin paikkaan. Se on ollut selkeä liideri kiekossa pelissä. Ja kolmantena, niin yksi mitä on ollut hauska katsoa nyt näissä nimenomaan viime aikoina. En alkukaudesta juurikaan kiinnittänyt huomioon, mutta Kristoffer on kahminut aloituksia kuin elää. Siis sehän on ollut ihan naurettavia ne prosentit, mitä nyt taas vetää 70 pinnalla Tampereella. Ja mä en oikein tiedä, mitä siinä tapaa, että miksi se on niin hyvä siinä tällä hetkellä. Niinpä. Se on saanut jonkun peli-ilon nyt päälle tästä
sitten sama kuin koko joukkue on varmaan tästä voimaantunut nyt, kun on maalivahtiosasto saatu kuntoon, niin se näkyy ehkä sitten monella tavalla eri pelaajilla, että siellä luistin liikkuu tai aloitukset lähtee tai jotain muuta tapahtuu. Kolme, joo. Lassila. Tikanoja. Anteeksi, tosi huono vitsi. Hyvä vitsi. Hyvää laadukasta. Kyllä täytyy. Mä kirjoitan tuon muistia käytä itsekin joskus tuossa, koska sä oot mun idoli. Sä oot kuitenkin menestyvä juontaja. Niin ja komea. Niin. Seksikäs. Seksikäs. Eli sanoinko mä Lassila? Oliko tikaoja? Oli. Sitten sen jälkeen mä oon tykännyt Suhosesta. Se välillä on se, joku siinä Suhosessa on silleen, että kyllä sillekin niitä mustia hetkiä on siellä sattunut. Mm. Mutta jotenkin mä oon tykännyt nyt sitä Suhosen semmoista niin kuin pelivarmuudesta. Ja sitten viimeisenä, niin Jerryä on kehuttu ihan ollut tarpeeksi tässä. Ja nyt siihen tulee kiinnitettyä huomiotakin. Mä aikaisemmin en ole kiinnittänyt niin paljon huomiota, mutta mä voisin vaikka nyt sanoa sen, mä sanon sen Nikun siihen. Mä en taisin Jerryn taas, että Jerryn pois tästä näin, koska se on niin älyttömän hyvin. Mutta siinä samaa mieltä Nikusta, että ihmiset ehkä ajatteli alkuun, että ne sinne tulee, että tulee tämmönen niinku, siis täysin NHL-pakki. Mutta valmis ei, dominoiva pakki. Mutta kun ei se nyt niin mennyt NHL-säkään, että kun ei sitä paikkaa oikein löytynyt sieltä. Mutta nyt se oma rooli on löytynyt se, että tulee niitä hyviä nousuja, sitä kiekon pitämistä. Mutta ei pelaa yli enää niin kuin pelasi alkukaudesta. Eli se on, siinä oli mun kolmikko. Noniin, hyvä. Kaikki tietää minun mielipiteen Jerrystä, niin Jerryä en ota tähän. Otan tähän sen sijaan ensimmäisenä Braden Christopher. Mm. Of course I'm a horse. Äijä painaa kyllä huikeeta meininkiä. Nimenomaan aloitukset. Eilinen maali Tapparaa vastaan oli siitä pelaamisesta erinomainen osoitus. Siellä tulee poikkari ja selkä käyvän polvilla ja silti mennään runnotaan Heliangon patjan vierestä kiekko väkisin maaliin. Kyllä. Puolustaa joukkuekavereita. Menee ottaa iskuja, antaa iskuja tarvittaessa. Hanakasti, äärimmäisen tärkeä palanen ensi kaudellekin kiinnitettynä Jyppi. Kyllä. Sitten mun täytyy aina luntata näitä nimiä, että mä sanon varmasti oikein. Samuel Salonen. Joo. Parantaa. Teki 1+2, koska hän teki vain 1+3 peräti tuossa muutama peli taaksepäin. Hyvällä fiiliksellä, hymyhuulilla pelaa jääkiekkoa. Ei välttämättä ole se kaikkein kovin maalintekijä, mutta semmoinen Christopher-tyylinen myöskin työtelijät pelaaja. Mm. Erittäin hyvä. Olen tyytyväinen. Ja sitten tämä kolmas on vaikea, kun tässä on niin monta jo, ketä pitäisi sanoa. Mm. Kenet mä näistä nyt ottaisin? Mä voin nyt sanoa sen verran, että mä pallottelen tässä nyt Ottavaisen Villen ja Severi Lahtisen välillä. Severia on kehuttu tänään, niin otetaan Ville Ottavainen. No ne. Posketon tason parannus viime kauteen ja alkukauteen. Itseluottamus on kasvanut. Röyhkeitä maalille nousu ja silloin kun on se paikka. Hyvä esimerkki oli myös muutama peli sitten, kun Severi tarjosi kohtuullisen passin. Mm. Ville tuli pitkällä nälkäisellä maalalla ja työnsi kiekon maaliin. Jos jotain haluaisin nähdä Villeltä vielä lisää, niin olisi pikkusen enemmän fyysistä peliä, koska raamit on kohdallaan. Mitenkäs pitäisi katsoa nopea puhelu sinne P4:een? Maurille. P4:n pessimistille. Mä oon Maurin kanssa jutellut Villestä ja Mauri oli mun mielestä kyllä aika lailla samalla linjalla. Oliko? Oli. Oli minun mielestä. En ole ihan varma. Mauri korjaa meitä, jos olet väärässä. Katsotteko ne Movember-kuvat niistä jätkistä? Joo, ne oli mahtavaa. Ja kyllä mä äänestin Reed Gardineria. Oli kyllä niin törkeät pensselit, että... On se, kyllä se näyttää ihan oikeasti semmoilta niinku Luigilta. Se on Super Mario veli. Kyllä. Todellinen autokauppias. On. Mutta on parantanut. Ja tää oli vaikea tää 3. 5 olisi ollut vähän helpompi. 10 olisi ollut jo kohtuu helppo. Mutta kyllä mä sanon, että koko joukkue, joka on nyt viimeisen 8 pelin aikana, tai kaikki pelaajat, jotka ovat olleet rosterissa viimeisen 8 pelin aikana, niin kaikki on kyllä merkittävästi parantaneet tasoaan. Ja näen keväällä, että Jyppi on kyllä haastava vastustaja. Mm. Sitten kun mennään tuonne tammi-helmikuulle. Monellekin jengille. Kyllä. Inhottava suorastaan. No niin.
Joo, eilen Tampereella keskusteltiin, siinä oli kaikille Jyp-faneille kiitos, että olitte eilen Tampereella. Oli ihan huikea meininki. Jyp-pääty piti kovempaa meteliä kuin Tapparan fanipääty. Ääntä oli koko ajan, liput liehu pelitauolla, koska Nokia-areenalla ei saa pelin aikana liehuttaa lippuja. Ai niin, joo, siellä on se. Siellä on semmoinen sääntö. Niin tota, olihan poskettoman hienoa kyllä olla Jyp-kannattajana eilen Nokia-areenalla, vaikka tappio tulikin. Soisin, että näitä reissuja tehtäisiin enemmän. Ja tietysti se, että toivoisin myös Jypin organisaatiolta avoimuutta näiden reissujen suhteen, että silloin kun tämmöistä ruvetaan suunnittelemaan, niin otetaan sitten vaikka kaksi lättähattua, että saadaan sitten otettua rumpuryhmät ja hurrikaanisydämet ja sitten tämmöiset niin sanotut sitoutumattomat fanit myöskin mukaan, ettei se ole pelkästään yhteistyökumppaneiden ja yritysten, jotka tukevat Jyppiä, tämmöinen vähän niin kuin oma reissu, vaan tehtäisiin siitä ihan koko yhteisön reissu. Nythän sinne tuli sitten hurrikaanisydän ainakin taas tulla omalla junallaan. Rumpuryhmäläisiä oli paikalla, omilla autoilla oli tullut paljon ihmisiä. Niin. Nämähän olisi mahtavia. Mikkeli, Kuopio, Tampere, jopa Lahti on sellaisia helposti saavutettavia paikkakuntia joukkoliikennevälineillä tai chartereilla. Niin kyllä minä ainakin, vaikka tappio karvasta kalkkia tuli, niin erittäin positiivinen fiilis jäi reissusta. Joo, mua vähän ihmetyttää se homma, että miten se tälleen tehtiin. Okei, se on varmaan niitä lättähattuja, niin siinä on olemassa jotkut tekniset hommat, miksei, mutta miksi sitä paikkaa ei voinut saman tien laittaa myyntiin sinne? Mm. Niin kuin se, että kaikki niin kuin auki vaan, että ei tule tämmöinen salahomma, että sitten tulee somekuvat siitä. Kun mekään ei tiedetty, me ollaan sentään töissä siellä. No nimenomaan. Niin, niin on se vähän mun mielestä kummallista, että järjestetään tämmöinen fanimatka. Ja sitten, kato, siellähän jatkat kuvissa ja mikä tämä tämmöinen homma, niin jo lättähatulla lähettää. Joo, ja se on ja muuten loppuun myyty. Niin, ja sitten vielä naurattavampaa on se, että perkele se lättähattu porhaltaa se niin kuin peräkkäin junat Tampereella siinä. Niin kyllä se on, kun molemmista tulee Jyppifaneja, niin kyllä niin kuin, että ei nyt. Tää, niin kuin, siinä on organisaatiolla pieni on. Petraamisen paikka. On. Ja edelleenkin mä nyt sitten, jos mennään tähän aiheeseen, niin niitä ikuisuuskysymyksiä on tässä se, että mä toivoisin, että mä edelleenkin näkisin sitä enemmän sitä mainontaa pelipäivinä, että menisivät vaikka tuonne Seppäjällä. Mm-hmm. Vaikka mä käyn siellä syömässä täältä töiden puolesta, niin mä en näe koskaan siellä pelipäivinä, en mitään. Okei, mainokset siellä pyörii, joo, siinä, okei, ja varmasti on siellä, mutta kyllä sitä nyt joku myyntikaveri pitäisi käytännössä niin kuin sinne pelipaita päällä mennä pyörimään, oottiko tulossa illalla peli. Kyllä. Ja sitten vaikka joku pelaaja, joka on megapuukossa, niin sopimuksen vaan mainonta, että jotain mainontaa pitää olla, tai niin kuin mainoksessa voi käyttää, niin juttelemaan sinne. Ne on kaikki epämukavuusalueella siinä. Mutta jos ei pue peliä ja on aamujäällä käynyt, niin perkele iltapäiväksi sinne niin kävelemään sinne käytäville ja kyselemään, että tekemään sitä niin kuin, avaamaan, niin kuin, että vie lähemmäs se homma siihen. Ja en sitten tiedä sitä, että olisiko se nyt sitten toimitusjohtajan homma, koska niin kuin tuommoinen organisaatio on, niin pitäisikö se Korpela olla siellä enemmän näkyvissä. Niin ehkä mä olisin sillä kannalla, että sekin olisi ihan hyvä olla siellä, koska mä näen Korpela esimerkiksi, mä näen sen pelissä aina siellä nopeasti, mutta mä toivoisin, että olisi kerran jaettu heijastimien koululaisiin. Mutta olisi niin kuin jotain tämmöistä niin kuin tultaisiin lähemmäs sitä fania. Ja mä oon tästä just nämä mainostempaukset, nämä koulukiertotuet on hyviä. Kyllä, erittäin hyviä. Mutta se, että nyt esimerkiksi Sepän aulassa XXL ove edessä on Jypin fanimyyntipiste, mikä on todella hieno juttu ja monivuotinen perinne. Ja sitä ei pidä poistaa. Mutta siihen yhteyteen, pelipäivinä, yksi tai kaksi pelaajaa siihen kello 15-16, just näitä puukon alla olevia vesseleitä, tai sitten vähän aikaisemmin, no oikeastaan aikaisemmin ei voi arkipäivisin vetää, koska sitten lapset on koulussa ja ihmiset on töissä. Mutta siihen vähän seisomapaikka lippuja jakamaan, tai halli on kuitenkin täyttöasteeltaan se noin 60% ollut tämän kauden peleissä. Jakaisi siinä nuorille ja lapsille lippuja matsiin, 100 kappaletta per peli esimerkiksi. Saataisiin hyvää pöhinää sitä kautta. Iskä mä saan tämmöisen lipun, mä pääsen tänään katsoa Jypin peliä. Lähdetkö mukaan? No iskä ostaa lipun, iskä ostaa lihikset. Ja näkyvyyttä joukkueille. Siellä Sepässä pyörii, se on ainoa paikka Jyväskylässä tällä hetkellä, missä pyörii ihmisiä. No, meppä tuonne kävelykadulle Jypin pelipaita päällä, niin saat olla ihan rauhassa. Joo, ei siellä tapahdu mitään, mutta Sepässä tapahtuu.
Ja sitten vaikka tehdä semmoinen homma, että pelipäivänä 11 haastattelu. Minä voisin vaikka olla haastattelemassa. Samoin minä. Niin. Minä pystyn kanssa menemään pelipäivänä tarvittaessa haastattelua. 10-30 syömään siihen ja vähän tietenkin laadukasta sushia siinä. Ja, ensin ja selkeämmin siis sitten haastattelin Jypin pelaajat. No niin, Mikko Perttu, mitkä fiilikset tämän päivän peliin tässä? Et ole itse pukeneen, mutta miltä joukkueen ja aamureenista tuntuu? Hyvältä tuntuu. Joo, kiitos. Hyvältä tuntuu. No niin, ja sitten Mikko Perttu, meidät vähäksi aikaa tuonne metsyömään sushia. Ja sen jälkeen tutkilla 13 uudestaan tänne. Kyllä. Otat tuosta lippu viittoon. Se on vielä 15. Ja sitten siinä vaiheessa, kun nuo menee nuo kiinni, nuo työpaikat ja jengiä rupeaa tulemaan sinne Prismaan ja muualle, niin sitten mennään yhdessä kävellään ympäri Jypin pelipäät päällä. Tuolla ei kysellä, että oletteko tulossa peliin siellä Prismossa ja kaikkialla muualla. Ja juuri näin. Tämmöistä. Voidaan tehdä vaikka pientä somemateriaalia, siitä kysytään. Niin. Vastaan tulevilta ihmisiltä, saadaanko kuvata tästä. Kysytään kysymys, tuutko illan peliin, miksi et tuu? Vai odotatko innolla, että pääset tulemaan? Siitä pieniä somepuffeja, sosiaaliseen mediaan. Sitten jos näkyy pieniä lapsia, joilla on Jypin pipo päässä, niin meitä, että oletteko tulossa illan peli, kumpi peli voittaa? Kyllä. Ihan yksinkertaisen juttu. Aivan. Vaikka ne ei olisi ollut tulossakaan, niin nyt varmaan tulee sen jälkeen. Nimenomaan. Että niin kuin tämmöisiä, se vaan vaatii vaan sellaista viitseliäisyyttä, että se kuuluu se jalkatyö, se asiakas jalkatyö. Ei se ole mihinkään nykyään kadonnut, että kyllä mä oon sitä mieltä, että niin kuin edelleenkin tarvitaan, että tarvii laskeutua niin sinne porukan keskelle ja jotenkin. Mutta se on ihan totta, tai siis ensinnäkin mikä jää tuossa mieleen vielä tärkeimpänä nostona, niin on se, että kun sä oot käynyt syömässä laadukasta sushia, niin Mikolla ei jäänyt kuin sushia sinne enää. Oliko haiku? Heidetään sushille. Niin. Oliko haiku? Sushi. Joo, haiku sushi. Hakemassa parhaat biitit siitä. Jopa. Kyllä. Mutta ei niin siis se on tavallaan, toi somehomma on tosi hyvä. Ja sitä pitää tehdä ja kannattaa tehdä. Mutta se sama juttu on just semmoinen, mikä on tosi helppo myös ohittaa. Mulle tulee niin paljon sosiaalisessa mediassa, vaikka mulle tavaraa. No, sä ootkin kuullut sosta, että sä oot Radio Keski-Suomalaisella töissä. Niin, kuullut radion juontaja tässä. Halutaan joka paikka. Niin, lauantai-päivän tähtijuontaja. Niin, kyllä. Ja just aina niinä hetkinä, kun on ajokunnossa, niin vielä pitää. Harvoin. Mutta sulla on noita samppana-illallisia joka ilta, kun se näkee tässä. Mä kateellisena kattelin tuolla noin vittu vaajakoskelaiselta. Vaajakoskelaista paritalon puolikkaista, kun tuosta on jetsit elämää. Oikein vituuttaa, kun tässä joutuu itse tälleen. Tulee tänne näin. Oi, oltiin taas Riihivuoressa ystävän kanssa. On oltu rapujuhlilla. Hangossa käytiin. Niin, vesiskootterilla ajamassa. Ja illaksi pitäisi mennä tuohon radiolle taas. Ja ihmisiä tukee satana ovista ja ikkunasta niin, haastateltavaksi sinne. Ja treffipyyntöjä okay, tulee, vaikka tietävät, että olen parisuhteessa. Niin. Kaikilla meillä on kato omat ongelmat. Niin on. Niin. Niin. Mutta ei totta, niin mä haluaisin elää sun elämää. Se jalkatyö, niin nimenomaan kun se on vähän semmoista, että jos joku tulee tähän sun naamalle, niin sitä on aika vaikea ohittaa. Niin. Kun, sen sijaan, että kun mulle tulee ilmoitus Facebookin tapahtuma kutsuun, että tuut niin rapujuhliin, niin jos se lukee jossain kohtaa tai puuttuu sana kaviaari, niin mä vaan skippaan sen välit. Kyllä. Vaan se, että jos sä kysyt mua Heikki tässä silmästä silmään, että tuunko rapujuhlille, niin mun on huomattavasti paljon vaikeampi sanoa sulle, että ei. Niin on. Se on ihan psykologinen juttu. Niin. Ja ja mun mielestä se vaatii sen, että niinku, kun tästä päästään aasinsillalla tuohon sun jetsit elämässä taas, niin se vaan vaatii se, että sillä täytyy pikkusen heittäytyä. Kyllä. Terve. Siis ne fraasit voi kirjoittaa paperille. Terve, oletko tulossa tänään peliin? Joo, itse en tänään pelaa. Joku pelaajista sinne oikeasti. Kyllä. Niin. Meillä on kuitenkin rosterissa pelaajia, jotka kyllä kerkiäisi tulla. No joo, ei sillä, kun ne kolmatta erään tulee sinne aina paikan päälle, niin kun Plättikin tuli tässä viimeisenä aikoina, niin tuli kattoon pelin, niin ei se. Ja näitä olisi helppo jalostaa siihen esimerkiksi Jypin fanituotemyyntipisteen viereen. Siihen voitaisiin tehdä vaikka Severin laukaisuklinikka tai niin. Ohita Valtteri Kakkonen, niin. Jypin tähtipuolustaja. Niin. Tämmöisiä sählymailoilla, sählypallolla, mitään ei mene rikki, kukaan ei loukkaannu. Niin. Tehtäisiin tämmöisiä pieniä kisoja, muksut olisi aivan pähkinöinä. Ja siinä jos pääset vetämään vaikka Severi oppien mukaan yläpörsää, niin saisit vapaa-lipun illan peliin.
Nyt ruvetaan nimenomaan opettamaan sitä taklaamista siinä. Että tullaan siinä, joo. Fleksiä. Heikki ikäänä se taklaa kyllä. Joo, menet siihen seisomaan fleksiä vasta ja Heikki ottaa tuohon 20 metrin vauhtiin. Niin, kyllä. Niin, ja sitten jos, tota, niin, sit jos lennät tuonne poverin sisälle asti. Niin kyllä, siinä on. Siitä sä tuli pikkuliaan vajaa, sä tiedät tuohon ikkunan ja roikkumaan kuuluvan. Ja Kristofferin tämmönen maalin eduskähinä oppitunti kanssa siihen, että miten saat vastustajan naamaa hierottua hanskalle. Ei tarvita sen vaan ilman. Kyllä. Joo. Mutta tota... Oikein oppinen poikittainen. Tuo oli Heikiltä hyvä nosto, tämä jalkatyö. Sitä on monesti ollaan tuolla Boosterli Hokikornerissakin mietitty, että kyllä sieltä sitä heittäytymistä oli se sitten toimitusjohtaja Korpela tai Maasalon Taneli tai Severi ja muutama pelaaja mukaan. Esimerkiksi Valtteri Kakkosen kanssa muutamia kertoja jutelleena, niin on äärimmäisen sananvalmis, ystävällinen, kohtelias nuori mies. Pärjäisi tuommoisessa tilanteessa aivan täysin. Aivan, siis aivan suvereeni kaveri siinä, mutta kun saattaa päästä pelaamaan nyt tuossa. Nimenomaan. Niin. Mutta sieltä löytyy kyllä muitakin supliikkimiehiä ja siihen voisi esimerkiksi toiminimi Hoki Jokisen tai Heikki Kekäläisen valjastaa pientä rahallista korvausta vastaan. Niin. Esimerkiksi juontamaan niitä tilaisuuksia. Niin. Minä viihtyisin ainakin siinä. Niin, Tommi hän sinne kanssa laittaa isoa korvausta vastaan. Tommihan sinne vietäisi, Tommi taisi jo itse sinne porukkaa paikkaan. Kyllä. Iso tähti. Se on sen verran iso tähti, että sieltä itse asiassa me ei tullut tätä jypiä, mutta me tuli, aha, ketä jypiä pelaajista tulit katsoa. Ei, kun tuli Tommia tultiin katsoa, mutta juontaja. Eikö tuossa Kralio keskisuomalaiset Tommi? Mutta tässä sinne toimiston suuntaan Tanelille, Severille ja Ristolle ilmainen vinkki. Niin. Miten saadaan positiivista pöhinää tähän vuodenvaihteen tienolle vielä Jypin ympärillä? Nyt on kuitenkin peliotteet kentällä on selkeästi parantuneet. Siellä on viihdyttäviä pelaajia, joukkue täynnä. On niin kuin huikein tsemppi joukkueen puolesta, niin nyt kannattaisi takoa. Kyllä. Ja, mutta vähän tientä vastauksen, niin kuin, että tämä on kaikissa organisaatioissa aina sama. Resurssipula. Niin, resurssipula. Ja sitten vanha kunnan, ollaan totta kai me ollaan tehty niin. Mm. No silti mihinkä me päädytään aina tässä, kun meikäläinenkin on myyntiorganisaatiossa töissä, että joutuu potkimaan noita myyntikavereita tuonne aina kentälle, jotka kyllä liikkuu siellä todella hyvin. Että, niin. Mutta se jalkatyö ei katoa yhtään mihinkään siitä. Mm. Eikä muutenkaan, niin jotenkin mulla, kun se, että on kaikkein, no ei se, ja se, tämä some on se juttu ja muuta, mutta ei sillä ollut sillä Jypin tässä, mikä oli tämä, kun kerrottiin tästä tulevaisuudesta silloin syksyllä, niin puhuttiin pelkästään digitaalista osaamisesta, mutta semmoinen ihmiskohtaaminen, niin ihmiset haluaa nyt kohdata ainakin töiden puolesta, niin kukaan haluaa enää Teamsia, voi jengi sanoa aina, että paikan päälle palaveriin. Kyllä, olen huomannut tällä omassa työssäni, päivätyössäni ihan sama juttu. Perkille kuin asia. Mä sen saan niihin asiakaspalavereihin, puhutaan 20 minuuttia asiaa siinä ja loput puolitoista tuntia, niin jauhetaan ihan kaikkea muuta. Kyllä. Että ihmisillä on semmoinen puheripuulin paikka, niin tonne vaan jutustelemaan kansan pariin. Ja mun mielestä Seppä on se paikka, mihin pitää mennä. Ja Seppä on vielä Jypin sponsori tällä kaudella, niin. Miksi ei? Siinä niin, saisi Seppäkin näkyvyyttä. Niin, kerran viikossa siellä olisi. Mun mielestä ensi torstaina voisi vaikka aloittaa, kun en mä ainakaan kertaakaan nähnyt tässä näin. Ja voihan se olla, että joku on kokeillut vuonna 2004. Niin ja sitä ennen 78. Ei. Niin jo. Ja todettu molemmat kerrat epäonnistuneeksi, kun on ollut joku. Niin. Iso kauppapäivä lauantaina, nyt jengi käy ostamassa joulua varten kamaa. Sitten vaan sinne heitetään susille saman tien joku pelaaja sinne keskustelemaan niiden kanssa. Mitä voi olla? Sehän vielä voi piristää sitä pelaajakin. Nimenomaan. Muuten kotona niin nukkumaan ja pelaan pleikkaa sinne. Juurikin näin. Joo, toi on kyllä semmoinen. Ja toinen se, että tuo jalkatyö pitäisi myöskin sitten organisaation tasolta jollain tasolla saada myöskin sinne hallille. Eli sieltä olisi kyllä ihan kiva. Itse ainakin fanina olisin tykännyt silloin, kun kausikortti paikkalaisena ja irtolippufanina kävin paikalla, niin että joku kävisi välillä kysymässä, että miten sä oot viihtynyt, mitä me voitaisiin tehdä paremmin. Tästä puhuttiin jo aikaisemmin. Ei ole sekään iso anteeksi, mä aina siinä tippua tuolilta, kun on niin järkyttynyt jotenkin näiden krapulaisten herrasmiesten seurasta. Mutta se olisi semmoinen helposti toteutettava kyllä juttu, oli se sitten pelaaja tai toimihenkilö, joka siellä kiertelee erätaukojen aikana. Siinä on kuitenkin kaksi erätaukoa ja ennen peliä voi käydä kolmannen lenkin, 10 minuutin lenkin, kävelee hallia ympäri, kyselee ihmisiltä, että miten menee, onko kivaa. Kyllä. Niin.
sitä soisin näkeväni kanssa. Kyllä. Hei, loppuu vähän kuule Alasarja Corneria. Tuossa noin, niin ASM loppusarja, niin tuo Jypi pelasi itse asiassa, mun mielestä on pelannut odotettua paremmin. Minä odotin, että siellä ei välttämättä menestys noin hyvin, mutta ne on pelannut aivan hemmetin hyvin siellä. Ja nyt mentiin suoraan sinne, kun se on se alkusarja 2-4 joukkue, että tulee se alempi loppusarja ja ylempi loppusarja. Niin sinne on porhallettu nyt se ylempää loppusarja ja oikein hyvä meno on tällä hetkellä Jypi alla siellä Turusin pojilla. Sitten PSM, niin onko se nykyään U18, siellähän oli semmoinen tilanne, että molemmat oli samassa alkusarjassa, oli tuo Akatemia ja sitten tuo Jyp Akatemia ja sitten niin sanottu edustusporukka. Ja molemmat on nyt sitten SM-sarjassa, toinen on alemmassa ja toinen on ylemmässä, ja siellä on kanssa mun mielestä aika hyvä ikäluokka. Siellä, se on toi, sitä valmentaa tuo, tätä toista, niin toi Simo tuo, mikä sen nyt, sukunimi nyt on. Ja kohta tulee päähän ja toista sitten Aho Joni siinä. Ja molemmilla joukkueilla on ollut erittäin, se on saanut pelaamaan niput oikein hyvin siinä. Se on kyllä hieno kuulla. On, niin, että molemmat, toinen pelaa sitä alempaa sarjaa ja siitähän voi sitten tippua, niin kuin, niin, onko se nyt sitten mestikseen sitä alemmasta. Mutta sitten sitä voi, kun pelaa hyvin, niin sitä voi päästä sitten vielä niin kuin ylempään sarjaan sitten, että siinä on oikein niin kuin, on hyvät asetelmat. Sitten kun me puhuttiin sitä Israel-matsista, sitä Gladiatorsin Gladiator vastaa Israelin maajoukkoon, niin se on varmistunut se päivämäärä, eli 15.12. 19.40. Eli se on tämmöinen niin sanottu lepakkuvuoro. Niin jo. Mutta kannustan kyllä kaikkia kuulijoita saapumaan Peurungan jäähalliin 15. joulukuuta torstai-iltana. Siellä on pubi auki, siellä on sirkustemppuja ja vaikka mitä tarjolla ihmisille, ainakin jäällä. En tiedä, onko katsoman puolella. Uskon, että Laukaan Gladiators rakentaa kyllä huikean spektaakkelin tästä ja katsotaan, päästäänkö me sinne millään tasolla mukaan. Siinä oli vähän aikataulusäätöjä meillä, että ainakin minä menen paikan päälle, mutta se, että saadaanko sieltä livestriimiä aikaiseksi, niin se jää nähtäväksi. Mutta jonkunlaisia ainakin haastattelupätkiä pyrin tekemään ja raportoimaan pelin kulusta meidän sosiaalisen median kanavissa. Joo, vaan vähän jännittää tässä näin, että nyt kun tässä on tämmöinen niinkin eksoottinen kuin Israelin maajoukkue, niin ettei nyt vaan sitä pelistä tulisi pannukakku. Hollannin maajoukkuettakin aikoinaan kävi viheltämässä. Jukurit vastaan Hollannin maajoukkue ja katsottiin rosteri, niin legendaarisen Yrjö Marttisen, eli vanha Jypin Jypin joukkuejohtaja sanoi, kun oli lainapelaajia paljon joukkueessa, niin Marttinen oli avannut ja katsonut kokoonpanoja, että voi hyvä tavaton, tämähän on kuin haulikolla ammuttu. Silloin niissä jukureilla oli, niin Pieksämäen palloseposta oli otettu jengi, ja sitten oli joku paikallinen kolmostivarin jengi, oliko se joku hydrauliko Oilers vai mikä pelasi Mikkelissä. Ja sitten oli yksi, olisiko Laakso Antti, niin yksi kentällinen oli jotain niitä, niin kuin, se tyyli neloskenttä, ja Laakso Antti, joka on vanha jukurit-legenda, niin oli pelaamassa sitä Hollannin maajoukkuetta vastaan. Ja se oli kyllä ihan täyttä chittiä. Mun mielestä voitti 6-3 se Hollannin maajoukkue. Mutta mulla vähän tuntuu semmoista pikkuista pannukakulta peli. Että se ei varmaan niinku ihan suorituksilta ihan älytä. No joo, mutta se... Eksotiikka siinä. Eksotiikkaa ja se, että me saadaan Laukaaseen kansainvälistä jääkiekkoa, niin onhan se nyt niinku Tatsa Hakkarainen, niin on kovaa duunia. Kyllä. Pakko myöntää ja itse menen kyllä paikalle sinne kyllä huutamaan ja möykkäämään Miika Lahden Game Warni Gladiatorsien kotipaita päällä tietenkin. Joo, meikäläinen on silloin varitettavasti Oulussa. Oulussa työmatkalla. Ja Tommi syö rapuja. Niin, Tommi on rapujuhlilla jossain. Ja sitten yksi saa vielä tähän alasarjaan. Mä löysin täältä tämmöisen uskomattoman hienon uutisen vuodelta 2019 Jypistä. Juniorisopimuspelaajat ja talenttitalli, joka on perustettu silloin. Kyllä. Surullisen kuuluisa talenttitalli. Kyllä. Siitä parta pärisee kyllä kylillä puolesta ja vastaan. Ja kyllä. Topias Leinonen. Tässä tulee nimet. Topias Leinonen, Joakim Keleli, Jere Lassila. Okay. Samuel Mäkinen. En tiedä. Helanderi. En muista, pelaako enää ollenkaan. Malinen pelaa. Elias Valiakka ei taida enää pelata. En ainakaan muista. Roni Jauhiainen. Nyt ei soita mitään. Täyden mihin. Onko? Pelaako? Ei.
vetäjän veden pyrin. Niin, Valtteri Koskela pelaa, joo. Tomi Niku pelaa Keupassa. Elias Ruusu. En muista ihan varmasti, onko tuolla, en ole tarkistanut näitä, mutta muistini mukaan, niin pelaa tuolla... Sutiko Ruusu viime kaudella muutaman matsin Jypissä? Vai oliko se edellinen kausi? Voi olla, että oli edellinen kausi. Kimi Kuusella taitaa pelata, pelaako tuolla Keupassa? Voi olla. Saattoi hyvinkin olla. Joo. Samuel Valkeajärvi, KK. On siinä talenttitalli osunut kyllä ihan hyvällä otanalla noita. On talenttitalli, mutta kun sitten oikeasti jos mietitään sitä, että jos kolme ensimmäistä on Pohjola-leirin ykköskentän kaverit, ja sitten otetaan noin niin loput pois tässä näin, niin on se vähän ihmeellistä, että tässä vaiheessakin, että mitenkään sitä nyt ei sitten niin kuin välttämättä kaikista tullut. Niin. Mihinkä se kariutui, niin mua kiinnostaa tämmöinen tietää. Mä unohdin koko homman, mutta yksi tuttu vinkkasi, että vilkaisepas ja kattelepas sitä juttua tässä läpi. Mutta niin, se on semmoinen kysymys, että täytyy jossain vaiheessa vähän yksiä vähän enemmän. Kyllä. Tämä tuli vaan tänään mieleen. Kaivelepas, tuo on ihan mielenkiintoinen juttu. Otettiko se uusia jäseniä enää? Muista, kun tuo ilmoitettiin. No, ei mun mielestä ei tästä ollut mitään puhetta. En ole kuullut vuosiin enää. Niin, koska jos noin kolme kaveria otetaan tuossa, niin sitten kun niitä viedään eteenpäin, niin kun, jos mietitään sitä, että sulla on niin Pohjola-leirin ykköskentän jätket siinä, niin eihän niitä nyt niin onnistuta, ei sitä voi onnistua niin tuhoamaan sitä kaveria, koska niin kun, onhan se nyt semmoinen, että se on nykyään niin kova paikka se Pohjola-leiri. Kyllä. Että niin sieltä mennään sitten, jos sä oot, niin kyllä pitää päästä liikaa, jos sä oot siinä. Se on ihan totta. Semmosta. Tämmönen pohdinta tähän vielä tähän juniori-asiaan. Että tämmönen tuli mieleen. Kyllä, Luukkaisen Simo oli se valmentaja. Joo, kyllä. Sieltä se tulee kuin vähän potki. Sieltä se tulee pikkusen. Sanotaan, että se oli se eilinen, kun me käytiin vähän nauttimassa. Se eli sitä Tommin elämää, se kiipi. Häviävän pienen hetken tuolla ja join champagnea. Ohi kiitävän hetki oli siinä ja semmoinen lauloin karaoke ja oli naisia, viinaa. Ja nyt siitä sitten maksetaan kovaa hintaa koko seuraava viikko. Niin. Mut hei, lyödään tästä pakettiin katselijoille ja kuuntelijoille sen verran, että jos teillä on kehitysideoita, on jengejä, joista haluaisitte kuulla lisää alasarjoista, henkilöitä, ketä haluaisitte, että otetaan tänne haastatteluun, juttuideoita, mitä me voidaan tehdä paremmin. Mulla on yksi idea. Saa kertoa, missä me ollaan myöskin hyviä, mutta antakaa palautetta. hockeycornerpodcast@gmail.com. Twitteristä löytyy meillä tili, Instagramista löytyy tili ja Facebookin kautta pystyy tykittämään viestiä. Niin antakaa ihmeessä palautetta, koska se helpottaa meitä palvelemaan teitä. Tämä oli tämmöinen Juha Tapio-tyyppinen lipevä. Yksi tuomari erikoisjakso pitää tulla. Ja Soppa Sormunenhan on tullut, luvannut tulla tuossa, mutta sitä on todettu. Että jauhettaisiin siitä tuomaritoiminnasta. Selvä. Yksi semmoinen idea. Ja tämä on siis, mä haluan painottaa, että tämä on mun idea. Mä oon itse keksinyt sen ja tämä voi olla ihan uusi. Meillä on varmaan puhuttu tästä. Mut mehän voitaisiin vaikka niinku koittaa jalkautua hokikorneille. Seppää. Niin, jalkaudutaan seppää. Myymään tätä meidän konseptia. No, totta. Mä pöyristyin niin, että mä kantapäällä laskin itseäni alaspäin tästä tuolista. Se mitä te olette mieltä? Minä lähden kyllä mukaan tohon noin. Hommataan semmonen kannettava nauhoitusväline ja lähdetään kuule jalkautumaan oikein tosissaan. Kysellään ihmisiltä, että oot kun hokikorne-podcast ja oma äiti tulee vastaan. Pirkko 70V tulee vastaan sinne. Niin. No niin, äiti, ootko kuunnellut? En kuunnellut. Meillä on ihan paskat jutut. Niin. No. Onko hyvä idea oli tuolla? Onko sulla muita kehitys? Ei, siis on aita. Muuten me tehdään todella hyvää. Minun mielestä me tehdään ihan hyvää podcastia. Ja itse asiassa se palaute, mitä tuolla tulee, kuleksitaan halleilla ja turuilla ja toreilla, niin ainakin itselle on tullut kyllä pääsääntöisesti pelkkää posia. Että ihmiset kuuntelee meitä ja tykkää meidän jutuista. Toki negatiivinen palaute on yleensä se kehittävämpi palaute. Tai ei se välttämättä tarvitse olla hirveästi negaa, mutta semmoista, niin kuin sanoit, mitä me tehdään hyvin ja mitä me tehdään huonosti, niin sillä me pystytään kasvattamaan tätä. Ja tämä tila tietysti aiheuttaa omia rajoitteitaan, kun me ollaan tässä vähän niin kuin heittopusseina tai tämmöisinä ryysyläisinä. Eli jos jollain on sellainen tila Jyväskylän alueella, Tikkakoski, Vaajakoski, Jyväskylä, Palokka, niin meille saa vuokrata kyllä edulliseen tai järkevään hintaan semmoisen studiotilan, että mihin me voitaisiin tehdä niin sanottu kiinteä setappi, ja siinä olisi mukavampi sitten
hieroo äänet ja kuvat kaikki kohdalleen ja valaistukset. Pistäkää niistä palautetta jo hockeycornerpodcast@gmail.com tai sitten noilla sosiaalisen median platformeilla. Kyllä. Nyt me lyödään pillit pussiin. Te lähdette paranteleen itseänne ja minä lähden pizzalle. Mä lähden hiihtään tai luistelemaan tai jotain semmoista reipashenkistä, mitä ne tämmöiset lähes viisikymppiset ei-alkoholisoituneet podcast-juontajat tekee sunnuntai-iltana. Onko Tommilla mitään hyviä ideoita muuten, mitä voi tehdä tämmöiselle ololle? Ottakaa jallu. Joo, sille se lähtee, millä se on tullut. Kylmä kaljaa on kokeiltu. Se on kyllä tänään pizzapäivä. Pepperoni, persikka, aurajuusto ja vaikka punaisipuli. Tuo persikka on kyllä kova. Ulos! En ole koskaan kokeillut, tekisi mieli koittaa. Mutta se on rohkea. Se on rohkea valinta, mutta se auttaa monesti. Itse asiassa vaihdetaan se punaisipuli jalapeenoon, niin saat sinne pikkusen niin kuin... Se on, siinä tulee kyllä hyvä tymäkkä säväys. Otat ison riski, mutta se palkitsee sitten. Niinpä. Ehkä. Joo. Mut hei, näin nyt me lähdetään tilailemaan pizzoja ja hiihtelemaan ja luistelemaan ja paranteleen oloja. No niin, hyvä. Kiitos kaikille. Palataan seuraavaan kertaan. Kiitos.